mikki on striimiä varten, joten täällä sitten, kun käytätte puheenvuoroja, niin meillä ei tänne saliin ole erityistä mikrofonia, joten puhukaa sitten selkeästi. Mäkin yritän puhua tässä selkeästi ja kuuluvalla äänellä, että kuuluu kaikille. Mutta Reisiven kunnan puolesta toivotaan teidät kaikki tervetulleeksi tänne tilaisuuteen. Tänään siis käymme läpi tuon asukaskyselyn tuloksia. Meillä on sieltä Svecolta asiantuntijat esittelemässä kyselyn tuloksia. Ja haluan tähän heti alkuun korostaa sitä, että olen kuullut ajatuksia siitä, että olisi ollut tarkoitus salailla kyselyn tuloksia, mutta näin ei todellakaan ole. Päinvastoin se avoimuus päätöksenteossa on meille kaikille kuntapäättäjille tosi tärkeää ja kuntalaisten osallistaminen. Se, minkä takia nämä sitten viime viikolla julkaistiin, on se, että meidän pitää noudattaa tiettyä protokollaa tässä päätöksenteossa. Eli tässä kunnanhallituksen aloittama asia piti käsitellä kunnanhallituksessa ennen kuin se voidaan julkaista. Ja 14.8. oli kesälomien jälkeen ensimmäinen hallituksen kokous. Ja heti kun tämä hallituksen pöytäkirja tarkastettiin, niin se tuli julkiseksi tämä kyselyn tulos. Ja ne tuli sinne nettiin. Eli pitää mennä tiettyjen sääntöjen mukaan. Ja nyt ne on ollut tosiaan nähtävillä siellä netissä ja tänään yhdessä käymme niitä läpi. Ja kuntapäättäjiltä on tosiaan vaadittu sitä avoimuutta ja sitähän tälläkin tilaisuudella haetaan, että yhdessä sitten käydään nämä kyselyn tulokset läpi ja sitten on varattu sinne tilaisuuteen hyvin aikaa sinne loppupuolelle ihan yleiseenkin keskusteluun sitten. Ja tosiaan tämä kuntalaisten osallistaminen on tärkeää ja on tulossa muitakin kuulemistilaisuuksia ihan muihinkin asioihin liittyen kuin tähän tuulivoimaan liittyen. Ja toivon hyvää tämmöistä asiallista keskustelua tälle päivälle ja edelleen haluan nostaa esille sen sama asia, minkä on varmaan aina näissä tilaisuuksissa nostanut esille, että asiat riitelee, ei ihmiset. Että muistetaan kunnioittaa toistemme mielipiteitä ja toisiamme. Kaikilla on oikeus siihen omaan mielipiteeseen ja toivottavasti taas tästä tulee hyvä ilta. Ja pitemmittä puheitta voisin luovuttaa puheenvuoron tuonne Svecon edustajille tänne ja heiltä kyselinkin, niin myös tämän esityksen aikana saa esittää kysymyksiä, jos haluaa, että puheenvuoron saa sitten viittaamalla. Ja tuon tämän mikin sinne sen takia, että teidän äänenne kuuluu sinne striimaukseen hyvin. Eli viittaamalla saa puheenvuoron myös esityksen aikana ja tosiaan sitten esityksen jälkeen on tämmöistä yleistä keskustelua myös mahdollisuus käydä. Mutta lämpimästi tervetuloa ja olkaa hyvä. Kiitoksia. Ollaan tosiaan Svecolta, Johanna Lehto ja esitellään tässä nämä kyselyn tulokset. Okei. Joo, koitetaan puhua niin, että kuuluu striimiin ja tämän. Tosiaan tämä kysely on tehty silloin kesän korvilla ja tuolta Svecolla ollaan toteutettu tämä kyselyn laatiminen yhdessä kunnan ohjauksessa ja sitten tulosten koonti. Ja tässähän pohjana, mitä kyselyn saatteessakin tuli esille, niin tuulivoima on tällä hetkellä voimakkaasti kehitettävää. Eli paljon on hankkeita liikkeellä eri puolille ja tämä on hyvin aktiivista tällä hetkellä tämä tuulivoiman toteuttaminenkin. Ja aikaisemmin tänne Reisjärvelle ei ole ollut hirveästi tulijoita, eli nyt tämä tuulivoimatekniikka on kehittynyt viime vuosina sillä tavalla, että muun muassa nämä voimalat koot on kasvaneet niin, että tuolta rannikolta on lähdetty myös tänne kohti sisämaata ja tuulivoimatuotanto nähdään mahdollisena oikeastaan Suomen maassa missä vain. Lähtökohtaisesti ei tietenkään kaikkialle voi voimaloita pystyttää. Ja tässä on sitten ollut myös sitä taustaa, että hanketoimijat on ollut aktiivisia myös täällä Reisjärvellä. Ja kunnanhallitus ja valtuusto on tosiaan päättänyt, että toteutetaan asukkaille tuulivoimakysely ja selvitetään kuntalaisten ja maanomistajien ajatuksia tuulivoimarakentamisesta ja tuulivoimarakentamisen periaatteista. Ja tämä kysely päätettiin toteuttaa tämmöisenä avoimena linkkinä kyselynä, johon pystyi vastaamaan tosiaan kaikki kuntalaiset halukkaat ja myös naapurikuntien edustajat, maanomistajat ja muut, jotka on kiinnostuneita asiasta täällä Reisjärvellä. Eli sitä kyselyä ei
Vastaajia ei rajoitettu eikä myöskään tehty minkäänlaista otantaa, eli suoraan näitä tuloksia ei voi yleistää sillä, että on Reisjärven asukkaiden ajatuksia, vaan nämä on nimenomaan tämän kyselyn kautta tulleita tuloksia. Ja yleisesti näistä tuulivoimahankkeissa niin monesti vastustajat on aktiivisemmin liikkeellä vastaamassa kyselyyn, kun asia ei ole niin merkityksellinen, että se kannattaa muistaa näitä tuloksia luettaessa. Ja näiden tulosten pohjalta kunnassa sitten päätetään jatkotoimista. Ne ei suoraan tästä kyselystä sitten tuloksista käy ilmi ne jatkotoimet. Tosiaan kysely oli avoinna touko-kesäkuussa ja vastaukset käsitellään luottamuksellisesti, eli ne tuli meille Svecolle ja sitten ne on toimitettu kuntaan tiedoksi viranhaltijoille. Ja siinähän ei kysytty henkilötietoja eikä tämmöisiä vastaajan nimeä tai muuta, eli periaatteessa niitä vastaajia ei pysty sieltä tunnistamaan ja niitä ei myöskään julkaista niin, että olisi suoria lainauksia niistä ihmisten kirjoituksista, että sitäkään kautta näitä vastaajia ei pysty sieltä sitten haarukoimaan ja miettimään, kuka on vastannut mitäkin. Ja tässä on esillä tämä raportti, mikä on siis ollut teillä julkisena. Tässä on tämä yhteenveto ja kaikki vastaukset on sitten lisäksi tietona olemassa. Ja siinä kyselyssä oli saatteena se, että täällä on tällä hetkellä on yksi Pihtiputaan tuulivoimapuisto ulottuu Reisjärvelle ja sitten on yksi Reisjärven alueella. Tässä kyselyssä oli tämmöinen saate. Ja sitten täällä on sinne käynnissä tuo osa-yleiskaavan laatiminen ja muitakin tuulivoimahankkeita on ollut vireillä. Ja kyselyssä oli kartta, johon oli koottu sen hetken tiedot hankkeista ja sitten myös muun muassa Pohjois-Pohjanmaan liiton näistä tuulivoimaselvityksistä, missä on haettu maakuntakaavaa varten potentiaalisia alueita. Ja ne oli esitetty tuolla kyselyn kartalla. Mutta jos pitemmittä puhetta, niin päästän Veli-Pekan esittelemään näitä tuloksia. Joo, siellä oli kysymys. Mikä on tämä Sveco? Sveco on tämmöinen konsulttiyritys. Me ollaan rakentamisen, maankäytön ja muun asiantuntijoita ja ollaan tehty näitä vastaavia kyselyitä muuallekin kuin Reisjärvelle ja ollaan oltu useissa tuulivoimahankkeissa mukana tuossa YVA-ympäristövaikutusten arviointipuolella ja sitten muun muassa kuntien näitä tuulivoimaohjelmia, kun on laadittu, niin niissä ja tuulivoimakaavoituksessa. Eli sitä kautta on näistä tuulivoimasta tietoa. Joo. Mihin perustat väitteen, että vastustajat olisivat aktiivisempia kuin kannattaa? No tämä, että vastustajat yleensä aktivoituu, niin se on nimenomaan näiden ympäristövaikutusten arviointihankkeiden kautta tullut ajatus, että siellä aktiivisemmin on ne vastaamassa, joilla on sanottavaa siihen hankkeeseen ja asioihin, kuin ne, jotka ajattelee, että no ihan sama. No se on tullut niiden hankkeiden kautta tämmöinen näkemys. Mutta niin kuin sanoin, niin tässäkään ei ole sillä lailla varsinaista otantaa, että me pystyttäisiin sanomaan, että täällä on esimerkiksi tietty määrä reisjärveläisistä on vastannut ja tämä vastaa tietyn väestön osan näkemystä, niin sitä tulkintaa näissä ei tehdä. Joo, mutta tuo samaan kysymykseen voisi myös sanoa, että kyllä se myös periaatteessa niin kuin tuulivoiman kannattajakin hieman lisää, että jos sä kannatat tuulivoimaa, niin sä myös mieluummin vastaat tällaiseen kyselyyn kuin se, että jos sulla on ihan sama, että tuleeko tänne tuulivoimaa vai ei, niin sä saatat jättää koko kyselyn tekemättä, koska se asia ei sinänsä sua yhtään kiinnosta. No. Aika kuulosti korvittain, joo. Mutta tosiaan mä oon Veli-Pekka Väänänen, mä en äsken sitä mikkiin sanonut, niin nyt siellä, jos siellä langan toisessa päässäkin on ihmisiä, niin kuule. Mutta tosiaan tämä diasarja, mitä me teille täällä esitetään, niin se on myös täysin sama, mitä me niin kuin kunnallekin lähetettiin, paitsi pois lukien tietenkin se raaka data, mitä sitten ei voi julkaista, ettei siinä mitään tunnistettavuutta. Mutta mä voisin lähteä ihan yksinkertaisesti tästä eteenpäin käymään tämä diasarjaa, niin
kyselyyn vastasi yhteensä 465 henkilöä ja siinä ei ollut pakko vastata kaikkiin kysymyksiin. Tällä, jos pakotetaan vastaan kysymyksiin, niin se saattaa niin kuin heikentää vastausprosenttia, että ihmiset ei sitten halua vastata siihen, koska NS pakotetaan vastaamaan. Joten niin kuin kysymyskohtaiset vastausmäärät vaihtelee, että jos katsoo tässä vaikka sukupuolta tai ikää, niin välttämättä kaikki 465 henkilöä ei siihen vastannut. Vastanneista 51% oli miehiä ja 43% naisia, mutta ei, tämä sinänsä on vähän vaikuta sinänsä mihinkään. Vastaajista pääosin oli 26-65-vuotiaita ja tätä nuorempia oli 39 vastaajaa, vanhempia taas 62. Suuri osa vastaajista oli Reisjärven vakituisia asukkaita, eli 65%, ja 16% oli vapaa-ajan asukkaita, että kyllä tämä hieman niin kuin vapaa-ajan asukkaitakin kiinnosti tämä kysely. Vastanneista 34% on kiinteistöomistajia Reisjärvellä, mutta tässä pitää myös muistaa se, että sä voit olla yhtä aikaa Reisjärven vakituinen asukas ja kiinteistöomistaja Reisjärvellä, että se tietenkään pois sulle toisiaan. Joo. Naapurikunnan asukkaita tai vapaa-ajan asukkaita oli 12% vastanneista. Ja vastanneista 63 ilmoittaa olevansa pelkästään joko naapurikunnan asukas kautta vapaa-ajan asukas, kiinteistöomistaja tai joku muu vastaava. Nyt kun katsoo täällä näitä diagrammeja, niin näkyykö ne teille kovin hyvin? Että se voi olla, että tässä vähän haastetta, että ette näe. Ehkä mä menen tänne esittämään niitä. No tässä tämä näyttää esimerkiksi, että 25-45-vuotiaat oli ja 46-65-vuotiaat. Että suuri osa oli niin kuin siinä ikähaitarilla. Ja täällä oli yli 65-vuotiaat ja alle 15-25-vuotiaat. Että suuri osa oli niin kuin työikäisiä. Ja sitten tässä tämä näyttää sitä, että suuri osa vastaajista oli niin kuin Reisjärven vakituisia asukkaita. Teo voi mennä seuraavaan dia. Vastaajia oli eri puolilla Reisjärveä. Aktiivisimmat vastaajat ovat Kirkonkylältä, Leppälahdelta ja Kangaskylältä. Totta kai se tarkoittaa myös, että niin kuin siellä asuu eniten ihmisiä. Ja tosi suuri osa vastaajista viettää niin kuin Reisjärvellä vuosittain yli 300 päivää, että se kertoo siitä, että niin kuin reisjärveläiset on vastannut tähän kysymykseen ja se niin kuin kiinnostaa täällä. No sitten Reisjärvestä asuinpaikkana. Vastaajilta kysyttiin, miksi he ovat valinneet Reisjärven vakituiseksi tai vapaa-ajan asuinpaikakseen. Ja tässä pystyi valitsemaan useita vaihtoehtoja. Ja suuri osa sanoi, että Reisjärvi on synnyin tai kotiseutunut. Ja sitten totta kai täällä on ihmisillä perhettä. Ja se nähdään sopivana asuinympäristönä. Että nämä on nämä kolme niin kuin eniten vastattua vaihtoehtoja. Sitten täällä pidettiin korkeana niin kuin hyvinvointi ja elämänlaatu, että ihmiset Reisjärvellä pitää täällä asumisesta. Ja myös ulkoilu- ja liikuntamahdollisuudet nähtiin korkeana vastauksissa. Mutta sitten esimerkiksi työllisyysmahdollisuudet yleisesti tai Reisjärvellä löytyvät palvelut, niin ne ei niin kuin korostunut tässä kyselyssä. Mä olettaisin siellä. Tämä jatkuu siitä, kun kysyttiin Reisjärveä asunpaikkana. Ja kysyttiin avoimessa kysymyksessä, että mitä he arvostavat täällä Reisjärvellä. Ja siihen tuli paljon avoimia vastauksia, missä on niin kuin, ihmiset on kirjoittanut omiin sanoin, mitä ne kuvailee Reisjärveä ja näin. Niin me sitten poimittiin sieltä tällaisia sanoja, mitkä me nähdään niin kuin, teille merkityksellisenä. Ja sitä kautta me yritettiin vähän niin kuin, kerätä tätä dataa. Että eihän me tietenkään voida kaikkia lauseita käydä yksi kerrallaan läpi, vaikka sitäkin tehtiin. Mutta Reisjärvellä eniten kolme niin kuin arvostetuinta asiaa on luonto, rauhallisuus ja vedet ja järvet mainittiin myös erityisesti. Mutta sitten ihmiset ja yhteisöllisyys on myös tosi iso asia. Reisjärveä pidetään turvallisena ja puhtaana paikkana asua, jossa palvelut on saatavilla. Mutta täälläkin ehkä nämä työt jäi vähemmän mainituiksi, niin kuin noissa muissakin diagrammeissa tuli esille.
tässä me kysyttiin energiatuotannosta yleisesti. Suuri osa vastaajista, ei nyt kaikki, mutta todella paljon vastaajista, katsovat olevansa perehtyneitä tuulivoiman hyötyihin, se puhutaan. Ja noin puolet vastaajista pitää ilmastonmuutosta vakavana ongelmana ja uusiutuvaa energiatuotantoa tärkeänä Suomessa. Se on sitten vähän riippuu, että minkälaista uusiutuvaa energiatuotantoa ihmiset täällä halusivat, mutta siitä myöhempänä. Ja sitten me kysyttiin tämmöistä väitteestä tuulivoimasta ympäristöystävällisenä ja energiantuotantoa muotona, niin se jakaisi mielipiteitä paljon. Että kielteisesti vastasi 47% ja myönteisesti 41%, että se vähän jakoisi teet ikään kuin kahtia, mutta lisää tuulivoimaprosenttia vastanneista ja Reisjärvelle 36% vastanneista, että ei tämä sinänsä niinku, tietenkään niin korkea luku on, mutta sen sijaan lisää aurinkovoimaloita toivoo Suomeen jopa 70% ja Reisjärvelle 61% vastaajista, että tässä on huomattava ero. Muuta uusiutuvaa energiatuotantoa toivoo Reisjärvelle 68% vastaajista, että uusiutuvaa energiatuotantoa halutaan niin kuin panostaa tämän kyselyn tulokseen perusteella. Uusiutuvasta energiatuotannosta vastaavat kannattavat eniten bioenergia 45% ja aurinkoenergia 40% sekä tuulivoimaa 36%. Muista energiatuotannosta vastauksissa mainittiin ydinvoima, turve, bioenergia ja kaasu, puu kautta hake, vesivoima ja kivihiili. Sitten me kysyttiin teiltä, että minkälaisia kokemuksia teillä on tuulivoimapuistoista. Ja vastaajista pyydettiin kertomaan kokemuksia tuulivoimasta kysymyksellä, ovatko he käyneet jonkin toiminnassa olevan tuulivoimapuiston alueella tai lähialueella, Reisjärvellä tai muualla Suomessa tai ulkomailla. Ja suuri osa vastaajista, jopa 92%, kertoi käyneensä tuulivoima-alueen lähistöllä, että te kyllä tiedätte, miltä ne näyttävät. Tuulivoima-alueista useimmiten oli käyty lähialueen kunnissa. Haapajärvellä oli 122 vastaajista, Ylivyöskässä 72, ja muissa oli Kalajoki ja Sievi mainittuna. Lisäksi Kannus, Lestijärvi ja Nivala oli mainittu, mutta ne onkin aika lähellä tässä. Lisäksi me kysyttiin, että mitä alueita Reisjärvellä tulisi jättää tuulivoimalta vapaiksi, esimerkiksi erämaisiksi luonnonalueiksi, niin niihin tuli tosi paljon vastauksia. Ilman tuulivoimaa koko kunnan aluetta kannatti 81 vastaajaa. Etelä-Sydänmaata 53, Peuronpolkua 38 ja Rauraa aluetta 30. Sitten myös mainittiin metsät, vesistöt ja asutus, jotka pitäisi jättää tuulivoimalta vapaaksi alueeksi. Erämaa-alueet myös 18, Kiiskinevä aluetta 10 ja Korpista 5 vastaajaa. Sitten täällä kysyttiin, että minkälaisia erityisiä vaikutuksia tuulivoimalla on. Ja jos mietitään, että me kysyttiin, että mikäli olet käynyt tuulivoimapuistossa tai niiden lähistöllä, niin millaisena koet esimerkiksi valoissa lähtevän äänen, niin tuo vastaus, niin keskiarvo oli 2,3. Että jos 3 on ei erityistä vaikutusta ja 1 on erityisen kielteistä ja 5 on erityisen myönteistä, niin te vastasitte tuohon voimalasta lähtevän äänen 2,3, eli se on niin kuin hieman negatiivisempaa suuntaa. Että se vaikutus totta kai koetaan niin kuin kielteisenä. Mutta samalla lailla välke ja varjostus koettiin kielteisenä maiseman muutokseen ja virkistykseen ja ulkoiluolosuhteisiin. Mutta liikenneolosuhteisiin nähtiin, että vaikutuksia ei oikein ole, että se ei erityistä vaikutusta tee. Totta kai jos tuulivoimalla aletaan rakentaa, niin sitten tätä tieverkostoa parannetaan. Joo, kaikkiin vastauksiin koettiin yleisesti melko kielteisenä niin kuin tuulivoimaloiden vaikutukset. Eniten kielteisimmin suhtauduttiin maisema- ja luonnonolosuhteisiin, asumusviihtyvyyteen sekä ulkoiluvirkistysolosuhteisiin. Vastaajilta kysyttiin myös avoimessa kysymyksessä tarkemmin
kokemistaan vastauksista. Yleisimmin esille nousivat melu ja ääni, luonnonympäristö ja maiseman muutokset sekä terveysvaikutukset, muun muassa pahoinvointia kerrottiin, sekä turvallisuuskysymykset. Kommentteja oli sekä puoleen että vastaan, mutta negatiiviset vaikutukset korostuivat enemmän. Ehkä voisi sanoa, että niitä oli hieman enemmän, sinänsä korostunut. Esimerkiksi tuulivoiman haittavaikutus asumiseen nousi usein esille. Ja tuulivoimaloiden hyödyt nähtiin myös lyhytaikaisina ja keskittyvän muille kuin kuntalaisille. Tämä oli huoli siitä, että kuinka paljon kunta tästä sitten hyötyisi lopulta. Etäisyys asutukseen. Tässä kysyttiin vastaajilta tuulivoimaloiden sopivaa etäisyyttä asutuskeskittymistä. 55% vastaajista piti sopivana vähintään 5 kilometrin etäisyyttä ja 13% 2-3 kilometrin etäisyyttä. Ja täällä näkyy, että tämä 5 kilometrin diagrammissa tuo pykälä on niin kuin isoimpana, mutta jotkut tuulivoimayhtiöt käyttää omia mittalukuja noissa, mutta me ei ehkä siihen tässä kyselyssä mennä. Sitten täällä kysyttiin tuulivoiman vaikutuksista ja vastaajilta pyydettiin arvioimaan tuulivoimaren vaikutuksia eri teemoihin ja iso osa vaikutusta nähtiin keskimäärin negatiivisena, että tässäkin jos miettii, että tuo keskilinja kolmonen on ikään kuin tässä, mihin mun sormi näyttää, niin että suuri osa on enemmän tuolla sen vasemmalla puolella eli negatiivisella kuin oikealla eli positiivisella puolella. Kielteisimpänä nähtiin vaikutukset maisemaan, luonnonarvoihin ja ympäristöön sekä lähialueen linnustoon ja asumismahdollisuuksiin. Myönteisimpänä nähtiin vaikutukset sitten Reisjärven talouteen, maanomistajan talouteen ja Reisjärven tiestön kuntoon. Ja täällä myös kysyttiin paljon monesta muustakin, mutta siihen voidaan sitten palata. Te voitte palata siihen sitten yksin vaikka sen linkin kautta, mistä nämä tulokset näkyvät. Me kysyttiin myös muita vaikutuksia. Vastaaja pyydettiin kirjaamaan mahdolliset muut vaikutukset esimerkiksi rakentamis-, sulkemis- ja purkuvaiheessa, joita he arvelevat tuulivoiman puistoilla olevan ja joita tulisi arvioida. Ja täältä nousi esille, että rakentamisvaiheessa vastauksista nousee tiestön huono kunto ja tiestön parantamisen toteutumattomat lupaukset lainausmerkeissä. Lisäksi pelätään liikenteen määrän kasvua, jota tuulivoimarakentaminen aiheuttaa. Ja sitten haluttiin mainita siitä, että paikalliset pitäisi saada työllistymään hankkeeseen ja arvioida vaikutuksia paikallisiin yrittäjiin niin kuin enemmän. Ja lisäksi erityisesti siirtolinjojen vähäiset korvaukset herättivät mielipiteitä. Sitten sulkemis- ja purkuvaiheessa vastauksessa pyydettiin epävarmuuden selkeyttämistä ja vastuunjakoa erityisesti perustusten purkuun ja alueen ennallistamiseen. Vastauksissa korostui huoli siitä, että purku ja ennallistaminen jää maanomistajan ja kunnan ratkaistavaksi. Sitten tämä on tämmöinen lainaus, että mielestäni kunnan pitäisi varmistaa, että tuulivoimayhtiöt aloittavat heti käytön jälkeen rahastoimaan sulkemisen ja purkun käytettävää rahaa. Vastauksissa korostetaan sitä, että perustukset ovat ongelmajätettä. Toisaalta purkaminen nähdään liiketoimintamahdollisuutena ja kierrätysmahdollisuudet ovat hyvä huomioida. Sitten me kysyttiin sähkönsiirrosta. Vastaajilta kysyttiin, miten heidän mielestään tuulivoimapuiston sähkönsiirto tulisi toteuttaa sekä millainen korvaus olisi vastaajien mielestä kohtuullinen sähkönsiirtolinjojen maanomistajille. Ja totta kai, tai siis enemmistö kannatti maakaapelein ja vain 2,4% vastaajista kannatti ilmajohtoa. 36% vastaajista kävisi kumpikin vaihtoehto, mikäli vaikutukset eivät ole merkittäviä. 37% vastaajista näkee kertakorvauksen sähkönsiirtolinjossa riittävänä, kun taas 63% ei. Eniten esille nousi maanomistajan korvaukset, joiden tulisi vastaajien mielestä olla reilu ja riittävä,
kuten esimerkiksi 100 vuoden puutuotannon arvo. Tämä oli lainattu sieltä. Myös jatkuvaa korvausta, kuten tiettyä prosenttiosuutta tuotosta, kannattaa moni vastaaja. Vastausten perusteella sähkösiirrosta pitäisi maksaa sama korvaus kuin tuulivoimaloista. Vastaajat kommentoivat myös vapaasti sähkön siirtoa. Johtokäytöjen tulisi olla mahdollisimman kapeita ja hyödyntää jo olemassa olevia johtokäytäviä. Lisäksi linjat haluttaisiin mahdollisimman usein maakaapelein. Sähkölinjat nähdään maahaittona ja ne pirstaloituvat metsäalueita, jolloin linnat tulisi sijoittaa sinne, missä niistä on vähiten haittaa. Vastaajat odottavat myös lunastuslain uusimista, joka itse asiassa tapahtunut ihan vasta vai tapahtumassa. No joo. Ja tässä on se kartta, mitä me käytettiin siinä kyselyssä. Ja tässä pitää muistaa, että tuo kartta on niin kuin toukokuussa 2023 on tämä niin kuin hankekuvaus, että noita luvitettuja, rakennettuja ja vireillä olevia hankkeita muuttuu koko ajan riippuen, miten ne prosessit etenee. Mutta tässä vaiheessa se oli tällä tavalla kuvattu, että siellä oli erinäisiä luvitettuja, rakennettuja ja vireillä olevia hankkeita. Sitten, ja sekä tässä kartassa myös kuvattiin Pohjois-Pohjanmaan liiton potentiaalisia tuulivoima-alueita, jossa on myös Keski-Pohjanmaan liitto mukana. Ja violetilla oli myös kunnan raja, ja tähän kunnan rajaan lisättiin vielä 5 kilometrin etäisyys tästä kunnasta, mihin voidaan ajatella, että se tuulivoima vaikuttaa muihinkin kuntiin. Tai toisinpäin, että naapurikuntien tuulivoimatuotanto saattaa vaikuttaa teidän kuntaan, niin kuin näkyvyydeltä esimerkiksi. Ja tämä kartta oli sitä varten, että sitten seuraavaksi, kun me kysyttiin teiltä, että miten te näette tietyt tuulivoimahankkeet, niin te voisitte palata aina tähän ja tajua, tai hoksata nopeammin, että mistä hankkeesta kysytään ja missä päin se nyt olikaan. Tässä me kysyttiin tuulivoimalle suunnitteilla olevia alueita, ja tässäkin hieman, jos keskellä on, että ei mielipidettä, eli numerolla 3, niin kyllä ne kolmosen vasemmalle puolelle kaikki vastaukset menivät, että kyllä se nähdään hieman enemmän huonona vaihtoehtona kuin hyvänä. Ja vastaajia pyydettiin arvioimaan tuulivoimatuotannon sopivuutta suunnitelluille alueille Reisjärvellä ja lähialueilla. Ja tässä me otettiin tuon lähikuntienkin alueita mukaan, koska kyllä se saattaa vaikuttaa teidänkin kuntaan ja teidänkin ihmisten elämiseen. Ja jokaisen alueen kohdalla yleisin vastaus oli, että alue soveltuu tuulivoimalle erittäin huonosti, että se ei nähty hyvänä vaihtoehtona. Huonoiten vastaajien mielestä tuulivoima-alueeksi soveltuvat Rauranselkä, Isokorteneva ja Lestijärvi. Myönteisimmin suhtauduttiin Sievin kenkäkankaaseen, Lestijärvi 45 sekä Toholampi Lestijärvi A:han ja B:hen. Ja noissa hankkeissa nuo nimet oli tuolla lailla, koska niille ei vielä mitään virallista nimeä, että ne on vasta suunnitteluvaiheessa. Niistä ei oikein tiedetty, että millä me niitä alueita kutsutaan, niin mentiin sitten tällä lailla. Mutta näidenkin hankkeiden osalta vastausten keskiarvo oli alle 3, eli sitä pidettiin hieman negatiivisena. Tai huonompana vaihtoehtona. Sitten maanomistuksesta. Vastaajilta kysyttiin, että omistavatko he maata suunniteltujen tuulivoimapuistojen alueelta tai sen läheisyydestä. Ja 17% vastaajista omistaa maata jonkin suunnitellun tuulivoimapuiston alueelta. Ja 17% myös lähialueelta, joka oli niin kuin alle 2 kilometrin etäisyydeltä. Ja useimmat vastaajista omistavat maata Rauranselältä, Pikkukivinevalta tai Kiiskinevalta. Ja toisaalta Kiiskinevan, Rauranselän sekä Haapajärven Pajuperänkankaan lähettyviltä omistetaan eniten maata, eli siinä 2 kilometrin säteellä siitä alueesta. Sitten tässä on tämä kuvaaja, niin jos se ei ehkä välttämättä näy niin hyvin sinne, mutta kuvaajista puuttuvien puistojen alueelta ei omistettu maata. Ja tässä kuvaajista huomaa, että Rauranselkä sieltä selvästi
omistetaan eniten maata. Ja etäisyys asuinpaikkaan. Vastaajilta kysyttiin arvioita, kuinka kaukana heidän vakituinen tai vapaa-ajan asuinpaikkansa sijaitsee lähimmillään jostain suunnitellusta tuulivoimapuistoalueesta. Ja 16% vastaajista arvioi asuvansa 2-3 kilometrin etäisyydellä ja 9% 1-2 kilometrin etäisyydellä. Ja yli 5 kilometrin päässä suunnitellusta tuulivoimapuistoalueesta arvioi asuvansa 33% vastaajista. Yleisimmin vastaajat asuvat lähimpänä Rauranselkää tai Kiiskinevaa. Kiiskinevä, Rauranselkä ja Haapajärven Pajuperänkangas arvioitui yleisimmin sijaitsevan näkö- tai kuuloetäisyydellä vastaajien asunnoista. Et tässä tämä taulukko, niin me kysyttiin, että mikä tuulivoimapuiston alue tai mitkä alueista sijaitsee lähimpänä vakituista tai vapaa-ajan asuntoasi. Ja tässäkin voi valita monta vaihtoehtoa. Niin Rauranselkä, Kiiskinevä ja Pikkukivinevä tuolta nousee eniten esille. Ja sitten tuolla alhaalla, kuinka kaukana arvioit asuntosi tai vapaa-ajan asuntosi sijaitsevan lähimmillään jostain suunnitellulta tuulivoimapuistoalueella. Että alle 1 kilometrin päässä alueelta ei kuitenkaan niin moni vastaaja elä tai hänellä on vapaa-ajan asutusta, mutta yli 5 kilometrin päässä tietenkin enemmän. Sitten alueiden käytöstä. Vastaajilta kysyttiin myös, käyttävätkö he jotain suunnitelluista tuulivoimapuistoalueista virkistykseen tai muuhun toimintaan. Vastaajista 19% ei käytä mitään alueista, eli kyllä niitä alueita paljon käytetään, että ihmiset pitää niiden alueiden käytöstä. 8% kertoo käyttämänsä alueita päivittäin, 25% viikoittain ja 48% kuukausittain tai harvemmin. Useimmiten vastaajat käyttävät alueista Rauranselkää ja Kiiskinevaa. Että ne nousee tuosta tässä kyselystä eniten niin kuin muista ja niitä käytetään. Ja jatketaan tästä alueiden käytöstä. Niiltä vastanneilta, jotka kertovat käyttäneensä suunnitelluita alueita, kysyttiin, millaiseen virkistykseen tai muuhun olet käyttänyt alueita. Eli tässä siinä kyselyssä tehtiin niin, että jos sä vastasit siihen, että sä et ole käyttänyt ikinä niitä alueita, niin näitä kysymyksiä ei sitten sulta kysytty. Mutta jos sä vastasit, että sä oot käyttänyt niitä alueita, niin ne tuli sitten esille ja sä pystyt vastaamaan siihen. Ja suuri osa vastanneista on käyttänyt alueita ulkoiluun ja keräilyyn. Suosittu oli myös luonnontarkkailu, metsästys, kalastus ja metsätalous. Sitten tässäkin oli vapaata kommentoitavaa, niin osa kommenteista vastaajat olivat huolissaan siitä, ettei alueita voi enää käyttää samalla tavalla tuulivoimapuistojen tullessa alueelle. Ja tässä tämä kuvaa sitä, että mihin tarkoitukseen on käytetty tuulivoimapuistoalueita. Että ulkoilussa on esimerkiksi retkeily, pyöräily, kävely, hiihto. Ja sitten keräily oli myös iso, että marjastus, sienestys ja muut luonnontuotteiden keräily. Mutta tottahan se on, että jos tuulivoimapuistoa tulee, niin ei sitä aluetta voi samalla lailla enää käyttää. Tuulivoimasta vapaat alueet. Vastaajilta tiedusteltiin, tulisiko Reisjärvi jättää jokialueista vapaaksi tuulivoimatuotannolta, esimerkiksi erämaisiksi luonnonalueeksi. Yleisin vastaus oli, että koko Reisjärvi-alue tai koko kunta pitäisi jättää tuulivoimalta vapaaksi alueeksi. Mutta yleisimmin alueita mainittiin Sydänmaa, Peuranpolku, Raura. Ja nämä on kerätty samalla lailla, että ollut avoimia vastauksia, missä ihmiset on saanut kirjoittaa, miten ne haluaa. Ja me ollaan sitten poimittu sieltä sanoja, jotta me siitä kokonaisuudesta huomataan, että mikä on se vallitsevin mielipide. Sitten myös luonto, metsät ja erämaa tuli mainittua, Kiiskineva ja Pitkäjärvi, Syryn alue sekä Lestijärvi. Vastauksissa nousi myös erityisesti ilmi, että asutus- ja retkeilualueet halutaan jättää rauhaan tuulivoimalta. Vastauksissa ymmärrettiin myös kunnan
saavan tuottaa tuulivoimatoiminnasta. Lisäksi vastailla esiintyi huoli metsäpeurakannasta tuulivoimaloiden tullessa alueelle. Lisäksi kysyttiin, onko muita toimintoja tai alueita, joita tulisi ottaa erityisesti huomioon Reisjärven kunnan tuulivoima-alueita suunniteltaessa. Vastauksissa painotettiin tuulivoimarakentamisen välttämistä taajamien tai asutuksen lähettyviltä. Myös luonto, kuten metsät ja järvet, halutaan säilyttää tuulivoimavapaana alueena. Tuulivoimavapaa kunta nähdään vetovoimaisena. Toisaalta vastauksissa myös ymmärrettiin tuulivoimatoiminnan hyödyt ja hyödyt kehitykselle ja kunnalle. Lisäksi negatiivisia vaikutuksia sosiaalisiin suhteisiin esimerkiksi maanomistajien tai kannattajien ja vastustajien välillä pohdittiin. Sitten myös vertailtiin hieman vastaajien välisiä eroja, että muiden kuntien vastaajat pitävät tuulivoimaa keskiväärin negatiivisempana kuin reisjärveläiset. Me tässä kysymyksellä pystyttiin poimimaan ne henkilöt, jotka vastasivat muualta kuin Reisjärveltä, ja sitten reisjärveläiset. Ja tätä kautta me pystyttiin vertailemaan niitä vastauksia toisiinsa. Esimerkiksi Reisjärven asukkaat pitävät vaikutuksia tiestön kuntoon enemmän positiivisena, kun taas muista kunnista vastanneet enemmän negatiivisena. Samanlaisia eroja nousi myös elinvoimaisuudessa, työllisyydessä, palveluissa ja muissa elinkeinoissa ja etenkin taloudessa sekä maanomistajien taloudessa. Toisaalta tässä jos miettii, että sä oot reisjärveläinen ja Reisjärven niin kuin maanomistaja, niin kyllähän sen reisjärveläistä tietenkin kannattaa enemmän kuin jotain naapurikunnan maanomistaja, joka ei Reisjärven tuulivoimatuotannosta niin oikein hyödy. Reisjärveläiset näkevät myös sähkönsiirron korvaukset enemmän riittävänä kuin muiden vastausten mielipiteissä. Ja toisaalta nuoriso- ja eläkeläiset näkevät sähkönsiirtokorvaukset riittävänä, sen sijaan työikäiset eivät. Mutta sitten me pohdittiin näitä ikäjakaumaa, niin yli 65-vuotiaat näkevät positiivisimmin uusiutuvan energian tuotannon yleisesti vastauksissa, kun taas työikäiset eli 46-65-vuotiaat näkevät uusiutuvan energiatuotannon melko neutraalina, mutta eivät toivo tuulivoimatuotantoa. Lähtökohtaisesti työikäiset vastustavat ja eläkeläiset kannattavat tuulivoimatuotantoa. Tuo on tolleen kärkeästi sanottuna, mutta tämmöisiä tuloksia me siitä saatiin. Sitten oli vielä muuta palautetta. Vastaajat saivat lopuksi antaa avointa palautetta aiheeseen ja kyselyyn. Palautteessa me nostettiin sieltä palautteesta esimerkiksi tämmöistä, että ei tuulivoimaa Reisjärvellä. Ja toisaalta tuulivoimaa kannatetaan verotulojen ja energiansaannin kannalta, että se ei ole niin kuin ihan yksiselitteistä, että mikä se on se oikea ratkaisu. Tuulivoimatuotantoa halutaan yhdessä muiden energiatuotantomuotojen kanssa, ei erikseen. Että jos tuulivoimatuotantoa suunnitellaan, niin ei haluta, että se on se ainoa vaihtoehto, mitä tehdään. Että pitää muistaa myös muut energiatuotantotapat, ja niitä voi yhdessä soveltaa. Asutusta ja kyliä ei saisi saartaa voimaloilla. Sopivaksi etäisyydeksi ehdotettiin 3-15 kilometriä, yllättävän monessa vastauksessa. Mutta 15 kilometriä alkaa olla jo tosi pitkä matka, että silloin alkaa olla aika vaikea suunnitella mihinkään Reisjärvellä tuulivoimaa, jos sen pitäisi olla kaikkien asutuksen 15 kilometrin päässä. Tuulivoima sopisi parhaiten merelle, kauaksi asutuksesta. Hyvä mielipide. Hankkeet nähdään hyvänä mahdollisuutena Reisjärven kunnan, maanomistajien ja veronmaksujen näkökulmasta. Toisaalta tuulivoima-asiassa ei pitäisi mennä rahaa edellä, vaan kuunnella kuntalaisia. Ja osa vastaajista jopa harkitsee muuttoa tuulivoiman takia. Sitten tuulivoiman prosesseissa on huomioitava voimaloiden koko elinkaaren vaikutukset, sekä hyödyt että haitat. Tuulivoimakeskustelut jakavat mielipideitä, jolloin riitautumisen vaara on suuri. Vaikutukset voivat olla pitkäkestoisia.
Sitten mä otin tämmöisen lainauksen, tai me otettiin tämmöinen lainaus tähän, että emme voi välttää tuulivoimana näkyvyydelle reisjärvisessä maisemassa, joten ei ole syytä olla ottamatta niitä taloudellisia hyötyjä, mitä köyhälle kunnalle ja kuntalaisille tarjotaan. Että se on myös totta, että viereisetkin kunnat suunnittelee tuulivoimatuotantoa, ja se on nyt oikein buumi, että joka paikkaa sitä suunnitellaan. Ja kyllä siitä hyötyjä varmasti tulee, mutta kelle ja... Tai mennä siihen. Sitten puhuttiin siitä, että kannattaa odottaa päätöksentekoa ja tuottojen pelätään valuvan ulkomaille. Ja oliko se viimeinen dia? Se taisi olla viimeinen dia. Joo, tuliko tässä kysymyksiä sillä aikaa, kun mä kävin näitä diashowta läpi. Mä en ainakaan huomannut katsoa käsiä, jos niitä nousi. Joo. Vai onko... Sen ohjeistana, niin jos voitte nousta seisomaan ja ottaa tuon mikin, niin kun ne striimaukset ei sitten, niin jos Harille vie se mikin, niin... Joo. Vai onko Johannalla jotain tähän loppuun? Joo. No joo, mä voin... Yes. Okei, semmoinen, että katsoitteko, että eroako maanomistajien näkemykset muusta vastaajaporukasta, että se olisi kiinnostanut. Joo, ei tarvittu tähän kysymykseen, ei kun anteeksi kyselyä sitä huomioida, mutta onko sulla? Tuohon oli nostettu tuohon edelliselle kalvolle niitä keskeisiä eroja, mitä me löydettiin, niin ei ole nostettu siihen, niin ilmeisesti siellä ei ole ollut semmoisia niin merkittäväksi katsottuja eroja, että ne olisi haluttu tuottua. Joo, lyhyt kommentti tuohon vai, että jotta näyttää sitten, että tuossa kyselyssäkin tuli ilmi se, että on semmoisiin aiheisiin kiinnitetty huomiota semmoiset ihmiset, jotka eivät ole lukeneet maanomistajien vuokrasopimusta. Mistä ilmenee esimerkiksi ne purkuasiat, mitä saadaan korvauksia, mikä on puuston odotusarvo siltä alueelta. Ja miten se sijoitetaan. Tuossa on aika hyvä esimerkki tuossa Haapajärvellä, nyt kun siihen rakennetaan 14 tuulipuistoa. Eli sieltä lähde yhtään siirtolinjaa. Sieltä kaikki menee maassa suoraan sinne Imatra-linjaan alle, jossa on sitten muuntoasema, joka nostaa sen sitten siihen linjaan. Ja täällä on sellainen henkilö, joka on ollut näitä vuokrasopimuksia ja millekä yhtiölle laitetaan, niin voisi myös kommentoida siihen, että kyllä se sanotaan, että jos 40 hehtaarin maatilalle tai metsätilalle tarjotaan 20 000 vuokratuloja vuodessa, ja voi onneta, jos se vielä saa siihen tuulivoimalaan, niin sehän on melkein käytännössä sille maanomistajalle lottovoitto. Ja saa vielä korvauksen sitä, mitä menee sen nostovaiheen aikana. Puusto korjataan tienvarteen, ja ne voi myydä sen hankintahintaan. Ei tarvitse tikkua ristiin panna. Ja 20 vuoden päästä se alue jo kasvaa täyttä metsää. Siellä. Tuohon edelliseen pikkusen lisäisin sen, että todella tärkeää tähän on rakentaa yhteistyötä ja yhteisymmärrystä, koska jokainen teistä tietää, että tämä on erittäin hankala kysymys kuntalaisille. Ja tämmöistä kompromissihalukkuuttahan varmasti löytyy ihmisiltä, jotka tekevät päätöksiä sitten näistä asioista. Mutta että edellisessä puheenvuorossa nyt jätettiin ne ihmiset huomiotta, jotka joutuvat niistä haitoista kärsimään, ja nekin asiat pitää ottaa huomioon. Oliko vielä puheenvuoropyyntöjä?
Ilmeisesti ei. Kiitoksia Spekon edustajille ilmeisen hyvästä ja tyhjentävästä esityksestä, kun tuli näin vähän kysymyksiä. Kiitos. Ja näähän löytyy tosiaan tuolta netistä tämä kyselyn tulos ja yhteenveto, jos haluatte siihen vielä kotona rauhassa palata, niin Reisjärven kunnan sivuiltakin tämä löytyy. Esimerkiksi jos menette sinne pöytäkirjoihin, niin hallituksen viimeisen pöytäkirjan 14.8. sieltä liitteistä tämä löytyy, jos haluatte vielä sitä tutkailla sitten rauhassa kotona. Mutta nyt sitten voisi olla tämmöinen yleinen keskustelu, eli nyt voi esittää kysymyksiä, kommentteja kuntapäättäjille. Jos on jotakin mielen päällä, niin olkaa hyvä. Joo, iltaa. Olen Hemmo Suontakainen, maanomistaja ja Rauran tiehoitokunnan puheenjohtajana ollut pitkään. Tiehoitokunnan puolesta sanoisin, että meidän tiestö paranee Rauran alueella huomattavasti. Voidaan saada hyötyä jopa satoja tuhansia euroja tiestön paranemisen osalta. Ja tiet tulee olemaan viimeiselle myllylle asti erittäin hyvässä kunnossa ympäri vuorokauden. Rauralla on tosi paljon kaikennäköistä liikennettä ja yleensä siellä on paljon sellaista liikennettä, jotka ei maksa tiehoitomaksuja millään lailla. Eli me maanomistajat joudutaan kustantamaan kaikki se tiestö. Niin nyt saataisiin sieltäkin maanomistajien puolelta tosi iso hyöty. Ja kun tämä on yksityisten maalla tämä hanke, niin me saadaan myös kunnalle verotuloja. Ja sen myötähän me hyödytään kaikki. Ei muuta. Kiitoksia. No niin, siellä Hemmolla tärkeä pointti. Olisiko vielä? Siis nythän on mahdollisuus tämmöiseen avoimen keskusteluun, että ei tarvitse sitten kirjoittaa nimettömänä someen tai Reisjärvi-lehteen tai muihin kanaviin. Nyt teillä on mahdollisuus keskustella kasvokkain päättäjien kanssa. No niin, Minna. Mä olisin tuohon kysymyksen vaan, että voisiko tuon kyselyn, mikä nyt nuo tulokset on, niin laittaa johonkin selkeämmin näkyville siellä Reisjärven sivuille, että koska moni on varmaan kiinnostunut ja näkee lehtijutun, että lähdetään johonkin pöytäkirjan alasivustosta etsimään, niin se voi olla vähän vaikea löytää, että jos sen voisi saada näkyisemmälle. Hei. Kiinnostaisi tietää, että minkälaisia ajatuksia tämä kyselyn tulos teissä kuntapäättäjissä? Ihan yleisesti, jos viitsitte kertoa. Kiitos. No, me voisimme vaikka mennä varmaan järjestyksessä tässä, jos mä aloitan lyhyesti ja pistän sitten tästä eteenpäin puheenvuorot. Niin, no, itse olin kyllä siis tärkeä kuulla ja oli hyvä kysely ja minusta tätä hyvässä yhteistyössä tehtiin. Monta eri tahoa oli suunnittelemassa kyselyrakennetta. Siitä tuli vähän palautetta, että siitä tuli vähän liian pitkä siitä kyselystä, että siitä tuli asukkaalta palautetta. Mutta itse olin nyt vähän pettynyt siihen otantamäärään. Eli 465 vastaajaa, joista noin 20% oli muualta kuin Reisjärveltä. Jos meillä on 2600 asukasta, niin aika pieni otanta, että käytännössä se tarkoittaa, että siellä oli 300 vakituista Reisjärvistä ja 70 mökkiläistä. Että olisin oikeasti kuntapäättäjänä kaivannut, että olisi niin kuin ihmiset vastannut enemmän, että olisi tullut sitten semmoinen todellisempi kuva. Että nyt meillä tosiaan oli 20% niitä ulkopaikkakuntalaisia, jotka oli vastannut sitten tosi kielteisesti. Että sitä olisin toivonut sitä laajempaa osallistumista. Ja viesti oli selvä kuitenkin vastaajilla, mutta kuntapäättäjänä tämä nyt ei nyt silleen hirveästi anna tietoa, koska otanta oli näin pieni. Että sen voisi itse nostaa esille, mutta enpä enempää tyhjennä pajatsoa, vaan pistän tätä eteenpäin. Se oli hirveän pieni aika esillä, että jälkikäteen tuli paljon kyselyjä ja myyntejä siitä, että miksi ei ollut pidempään se kysely avoimina. Sehän piti aikaisemmin jo tulla julkisesti ja siinä jostain syystä venyi aikaa ennen kuin se tuli. Ja se kuitenkin loppui siihen aikaan, mitä se oli periaatteessa päätettykin ja toisaalta myös oli sanoa vastaustikin aikaa, kun on ennenkin voinut olla. Se vastausaika oli tosi lyhyt, että jälkikäteen tuli paljon kyselyitä asiasta. Joo, oliko niin, että se tuli ympäristöyhdistykseltä pyyntö niistä
muutoksista, jotka tehtiin, mitkä sitten vähän viivytti sitä julkaisua. Mutta osaisiko Sveko vastata tähän sitten paremmin? No ei piikki, vaan siis siellä oli nimenomaan sitä, että siinä kuunneltiin kaikkia eri tahoja ennen kuin se kysely julkaistiin. Ja siinähän tuli sitten muutosehdotuksia, ei pelkästään ympäristöyhdistykseltä, vaan ihan muutenkin, että sitä kyselystä saatiin muokattua semmoinen, että se miellytti kaikkia. Mutta olisi voinut kyllä olla, että itsekin siellä ihan niin kuin yleisesti yritin informoida kaikkia kuntalaisia, että käykääpä nyt vastaamassa, että saadaan semmoinen laaja mielipide sinne. Mutta on se tietenkin, se oli tunne kesän alkuun ja näin, mutta totta kai oli otanta mikä tahansa, niin aika selkeä mielipidehän tuolta tuli esille. Mutta annanko tästä nyt mikkiä eteenpäin just sitten sinne vaan. No niin. Eli ympäristöyhdistyshän oli yhtenä tekemässä, ja siinähän oli myös muita tahoja kunnalta ja Nihakilta ja näin, mutta muualta mistään ei tullut minkäänlaisia kysymyksiä tai mitään korjauksia niihin asioihin, että se jäi aika paljon sitten loppujen lopuksi, että halutaan semmoinen, että saataisiin siitä mahdollisimman monipuolinen, joka sitten olisi kaikille semmoinen, että sieltä saadaan monenlaista vastausta, että koska pohjana oli kumminkin sellainen, mikä oli ollut toisella paikkakunnalla jo tämä kysely, ja ne ei kaikki soveltunut meidän kuntaan. Ja sitten esimerkiksi sellainen huomattiin jälkikäteen, että Pihtiputaan tämä voimala-alue kokonaan, niin on Muurasjärven tämä alue jäi kokonaan pois sieltä, että silmiä olisi tarvittu enempi sen kyselyn laatimiseenkin. Että se jäi vähän sitten sillain pikaisesti ja pienen porukan piiriin. Mutta mun mielestä se oli hirveän positiivista, että siinä yhteistyössä muokattiin tämä kysely, että se oli jo minusta hienoa yhteistyötä, että siinä kuultiin niin monta tahoa ja siitä saatiin sitten just meidän kunnalle sopiva kysely. Että siellä tuli kyllä hyvin niitä pointteja esille ja että siitä saatiin muokattua semmoinen juuri meidän kunnan kysely. Mutta nyt puheenvuoroa muillekin. Eli joo, eli Huskosen Sari, kunnanhallituksen puheenjohtaja ja Mervi. Vähän samoja ajatuksia kuin tuolla valtuuston puheenjohtajalla Mervi Niskakoskella, että vähän harmittelin sitä, että vastaajien määrä oli noin pieni näin, mutta sieltä kuitenkin saadaan sitä pohjatietoa meille ja niitä suuntaviitteitä, että mitä mieltä kuntalaiset ja sitten meitä lähellä olevat ihmiset on näistä asioista näin. Ja tämä kyselyhän on nyt sitten pohjatietona myös sille meidän energiatyöryhmälle, joka tekee näitä linjauksia, ja siinä on tuulivoiman osalta ollaan melko loppusuoralla sitten, ja nämä etäisyysasiat siellä askarruttaa, ja siitä ollaan sitten tekemässä semmoista ohjekirjaa, niin kuin tavallaan, että sitä pystyy hyödyntämään sitten kuntalaiset tai kunnan ulkopuoliset ja kuntapäättäjät sitten niistä näin, että suoraan johtopäätöksiähän ei niin kuin pysty esimerkiksi tämän kyselyn perusteella sillä lailla tekemään, että onko kaikki kuntalaiset tätä mieltä vai sun muuta, kun otanta oli pieni, mutta kuitenkin sitä pohjatietoa siitä, että tähän kyselyyn vastanneista suurin osa vastusti sitä tuulivoiman tulemista tänne. Näin. Enpä nyt tämän enempää tässä, annanpa tuolle Jonnalle sitten puheenvuoron. Iltaa kaikille, Jonna Haikara ja kunnanvaltuutettu. Kiitos kaikille, jotka vastasivat tähän kyselyyn. Saatiin kuitenkin pohjaa päätöksenteolle. Tämähän ei ratkaise sinällään, tuleeko meille tuulivoimaa vai ei, mutta me saatiin kuntalaisia näkemyksiä ja ajatuksia tästä asiasta. Itse olen edelleen uusiutuvan energian kannalla ja hyvä, että meillä on työryhmiä tämän asian eteenpäin viemiseksi. Ja toivon hyvää yhteistyötä jatkossakin ja kiitos Svekolle tämän kyselyn tulosten julkaisemisesta. Joo, Teuvo Nyman ja kunnanvaltuuston jäsen, kunnanhallituksen toinen varapuheenjohtaja. Minua tämä kysely ei yllätä. Se oli oletettavissa, että se on tämän suuntainen, noin kuin on sitä pohtinut omassa mielessäni. Minä päättäjänä kannatan tuulivoimaa, aurinkovoimaa ja kaikkia uusiutuvaa energiaa niin Rauralle, Kiiskinevalle kuin kaikkiin muihinkin. Ja olen sitä mieltä, 2 kilometriä lähimpään asuinrakennukseen on minun kanta, kun päätöksentekoon tämä asia etenee. Ja, ja sitten kunnioitan ennen kaikkea maanomistajien näkemystä tässä asiassa, josta tuossa Suontakasen Hemmo jo kertoo tästä tiestoasioista.
ne pysyy talvella auki ja pysyvät kunnossa. Ja siinä on omat haittansa itse asuntossa keskustaa ajamassa, johon näkyy nyt tällä hetkellä jo noita haaperönmyllyjä. Ja sieltä välkettä tulee näkymään. En rakasta niitä väläkkeitä enkä näkymiä, mutta kunnan talouden kannalta ajattelen asiaa niin, että se on välttämätöntä, vaikka se toteutuu vasta ehkä toivottavasti muutaman vuoden kuluttua. Nämä kiinteistöverot tulevat käyttöön ja sitten tietysti maanomistajat saavat sitten nämä omat korvauksensa. En ole tutustunut tähän näihin vuokrasopimuksiin enkä mihinkään sen kummemmin vielä, koska Kiiskinevä alue, en tunne, että minkälaisia vuokrasopimuksia on tehty, joista tuossa Esa Hirvinen jonkin verran valotti asiaa. Mutta minun kanta on päättäjänä yksinkertaisen selvä. Tämä kysely ei muuta minun linjaa. Joo, Jarmo Kokko nimi ja kunnanvaltuutettu, ja voin käyttää ihan yhtyä Teuvon sanoihin, että ei muuttanut mielipiettä, mutta päinvastaiset mitä Teuvon kanta. Itse omistan Rauralla maata ja Esalle sen verran siitä lottovoitosta, että 3 ja lisänumero on se voitto siellä. Joo, Veikko Haikola ja kunnanvaltuustossa olen, ja olen aina ollut tuulivoiman kannattaja ja ajattelen sitä, että ne, jotka siellä maata omistaa, niin kyllä niillä on se päätösvalta suurimmaksi osaksi, että mitä mieltä ne on, että vuokraako ne sen alueen. Ja niin kuin tuossa kyselyssähän ei kysytty sitä, että kuinka paljon tästä kysely tai on jättänyt vastaamatta näistä maaomistajista tai lukumäärääkään tietä. Ja silti on valtaosa kirjoittanut sopimuksen. Että ei se kyllä anna todella semmoista kuvaa, mitä olisi, mutta antaa jotain kumminkin. Kiitos. Eli tässä nyt kuntapäättäjien vastauksia. Timo siellä vielä. Ja Anja, tässä ollaan nyt vähän hajallaan, niin Timolle ensin. Kiitoksia, Timo Kemppainen, kunnanvaltuutettu ja energiatyöryhmän jäsen. Ja siellä energiatyöryhmässähän pyritään rakentamaan kompromissia, ei sillä tavalla, niin kuin aikoinaan oli päättäjä, että tehdään semmoinen kompromissi, jonka minä sanon, Jämseenin kompromissi. Vaan yritetään löytää semmoinen yhteinen linja, että se olisi kaikkien hyväksyttävissä. Ja keskeiseksi asiaksihan tässä nyt on noussut se etäisyysasia ja maanomistajat ja muut kuntalaiset. Ja kunnanvaltuutettuna täytyy ottaa kaikki kuntalaiset huomioon, ei vain yksittäisiä, vaan kaikki. Ja tätä kautta, kun rakennetaan sitä kompromissia, niin se ei ole kenenkään niskavoitto eikä toisten tappio, vaan kuntalaisten etu. Tässä tuulivoimakyselyssähän tuulivoima jäi 3. sijalle. Siellä tuli aurinkovoima ja bioenergia, ja tästä kokonaisuudesta pitäisi sitten rakentaa sellainen energiaratkaisu, kun meille työtehtäväksi annettiin kunnan omavaraisuudesta huolehtiminen energiakysymyksissä. Yhtenä negatiivisena pointtina tuulivoimalle on, että ei sitä tule meille mitään muuta kuin maanomistajille ja sitten verotuloja. Ja nekin sitten joskus, ei ne tätä kuntaa nyt tällä hetkellä pelasta, vaan joskus sitten. Tässä vastikään on saatu nyt Kiiskinevasta ELY-keskuksen arvio, ja kyllä siinä kuntapäättäjänä joutuu itsekin päätä raapimaan, kun lukee sitä tekstiä, että kyllä hämmästyttää muun muassa Apovindin lähtötilanne, jossa Apovind on käyttänyt henkilöitä, joiden ammattipätevyys ei riitä arvioimaan juuri sitä asiaa, mihin hänet on palkattu. Eli kyllä meillä on vielä kovasti työtä tehtävänä, jotta
löydetään sellainen yhteinen linja, että saadaan tämä asia Hamina. Ei tällä voi olla hirveä kiire, koska vuosista puhutaan. Kiitos. Ja Anja. Joo, olen Anja Suontakainen ja valtuutettu ja olen ehdottomasti tuulivoiman kannalla ja ensisijaisesti tietysti kannatan aurinkoenergiaa ja uusiutuvista energioista tietysti sitä, mutta kyllä tuulivoiman kannalla olen ja en missään nimessä vastusta, jos maanomistajat vuokraa maansa ja haluavat siitä sen hyödyn ja katsovat sen parhaimmaksi hyödyksi siitä omistamaltaan maalta, niin en missään nimessä vastusta valtuutettuna semmoista ajatusta. Mutta totta kai tämä on ollut tosi hyvä, tämä, kun järjestettiin tämä asukaskysymys, mutta tämäkin oli siinä mielessä minusta vähän vääränlainen, että oikeastaan jos tämmöistä kyselyä järjestetään, niin kyllä se pitäisi nimellä pystyä sinne ja jokaisen omalla nimellään sinne laittamaan, että se on vähän tämmöistä, että sinnehän voi joku laittaa vaikka 10 kyselyä. Sitä ei ole kukaan voinut niin kuin estää millään lailla, että tämä nyt niin kuin esittää sitä vaan kaikista eniten minusta ainakin, että vastaajia on ollut vähän turhan vähän. Ja sitten tietysti taas ihan selvästi tässä saa sen ilmi, että tänne on vaan nyt pääasiassa vastannut vastustajat. Että tämä on niin kuin ihan suoraan tullut sieltä tämä kyselyhomma. Että minä olen ainakin saanut semmoisen käsityksen tästä nyt, että suurin osa, että kyllä siellä on maanomistajat ainakin, jotka on omistaa maata ja ovat itse vuokranneetkin, niin tuskin ne monetkaan on tänne edes viihtynyt vastata. Että siinä mielessä tämä on niin kuin vähän vääränlainen. Ja sitten tosissaan justiin tuo, että omalla äänellään vastataan kysymyksiin, ja eikä tämmöistä, mutta tämä kysely on nyt järjestetty, ja tämä on pyynnöstä järjestetty nyt Reisjärven kunnallekin, että kunnassakin, ja se on tosiaan hyvä, se on nyt järjestetty, mutta meillä on jokaisella oma kanteen, me ollaan yhdellä äänellä äänestämässä näissä asioissa tuolla valtuustossakin, että se on jokainen, ja minä olen sen joka asiassa esittänyt, että minä olen tuulivoiman ja uusiutuvan energian kannalla, ja minut on kuntalaiset äänestänyt tuonne valtuustoon, ja minä olen yhdellä äänellä siellä sitten päättämässä asioita. Kiitoksia. Ottaako? No niin, Leppäsen Jaakko. Ja tuli mieleen tuossa, kun katson tuota kyselylomakkeita ja muita, että mitä pitää vastata mihinkin ja mitä siinä kysyttiin, niin mulle tuli ensimmäisenä mieleen se, että olisiko tässä pitänyt olla ensi tietoa siitä, että niistä hyödyistä, mitä tulee metsäomistajille tai tulee kunnalle tai kelle tulee, ja taas sitten vastapainoksi myös niistä haitoista. Eli se, että olisi ollut se tieto siitä tähän kyselyyn lähdettäessä vastaa siihen, että olisi lukenut ne, että mitä hyötyjä on ja mitä haittoja. Ja sitten tässä kyselyssä punninnut niitä vaihtoehtoja sitten niin kuin omana harkintana, että mikä se on. Ja varmasti suuri osa saattaa tietääkin sen, että nämä metsäomistajien vuokratulot, niin ne on maataloustuloa ja nehän on verotuloilla tulee. Ja nehän voi sanoa, että useita työpaikkoja verotulona voidaan laskea, että tulisi, mutta taas, ja sitten kiinteistöverot päälle, tiestöt päälle siihen, esimerkiksi tuossa toimin Rauran tuulivoima-alueella, siinä kun neuvoteltiin näistä sopimuksista, niin puheenjohtajana siinä, ja laski siinä, että Rauran tiehoitokunta, se metsäparannuskulut siinä, mitä jos ne olisi
olisi maanomistajat kustantanut sen, niin se tienparannuskulut olisi ollut tuommoinen 400 000 euroa. Ja se, että jos ei se tule maanomistajan varosta, niin se olisi tullut täältä tuulivoiman varosta ja se hyöty olisi tullut sitten kaikille niille metsäomistajille, jotka siinä tien vaikutuspiirissä on. Plus sitten marjastajille, metästäjille, luonnossa liikkujille, kaikille muillekin. Eli se, että ne hyödyt ja sitten taas ne haitat, niin mä ainakin olisin kaivannut niitä, että jossakin olisi ollut luettavissa, että mitä se todellisuudessa on, ennen kuin mä vastaan siihen kyseelle. Mutta se on mennyttä. Mutta toivoisin, että olisi jossakin näköisellä ne hyödyt ja haitat, vaikka myöhempääkin asiaa varten. Kiitos. Olisiko vielä kysymyksiä tai kommentteja, kannanottoja? No joo, tuossa kyselyssä oli muutamissa kohdissa oli sillä lailla, että jotta siinä oli huolissaan sitä purkamisesta ja perätti, että siihen pitäisi semmoinen rahasto. Se on ihan täysin totta, sinne tulee semmoinen rahasto, joka rahastoidaan sitä purkua varten. Kiitos. Hei. Tähän valtuutetun kommenttiin, missä puhuttiin, että on varmaan joku 10 kertaa kirjoittanut tänne kielteisen kantansa, niin se vähän pisti korvaan. Tuntuu aika uskomattomalta, että kuntapäättäjät, niin luotatteko te kuntalaisiin näin paljon todella? Että se, mitä mä oon keskustellut kuntalaisten kanssa ja lukenut myöskin hyvin paljon asioita ja ihmisten mielipiteitä niistä haitoista nimenomaan, niin se on ihan todellinen asia. Ne haitat tuulivoimasta on todellinen asia. Ja se, että joo, oli aika vähän näitä vastauksia tähän kyselyyn, mutta mä en usko, että vaikka kaikki olisi vastanneet tähän näin, niin mä en usko, että tätä olisi positiivisen puolelle saatu tätä tuulivoiman kannatusta tässä kunnassa, koska meillä on luontopitäjä ja suurinta osaa kuntalaisia kiehtoo tässä kunnassa nimenomaan tämä luonnon arvokkuus ja maanomistajien asiat on sitten erikseen. Mutta kuntapäättäjät on kaikkia kuntalaisia varten, ei vain maanomistajia. Tuohon purkujuttuun niin ottaisin vielä lisäksi sen, että sehän purkurahasto ei ala kertymään kuin yleensä vasta 2 vuoden päästä siitä, kun se mylly pyörii. Ja toinen ongelma on sitten tässä purkamisessa se, että Keski-Euroopassa, Saksassa muun muassa ja Italiassa, Espanjassa myöskin, puretaan anturat pois. Nythän se meillä haudataan. Ja oletan, että tämän nykyisen hallituksen aikana niin tämän anturan kohdalle palataan vielä. Mikä sen kustannus on? Jari, sanoit siellä yhden kerran, että se olisi 100 000 euroa. Saattaa olla. Mutta että Saksassa 500-600 000, joissakin vielä enempikin. Tämä on todella tärkeä kysymys kiertotalouden kannalta, koska suurimmissa myllyissä haudataan semmoinen 4500 kuutiota sementtiä plus 200 tonnia terästä sinne maahan, niin se on kiertotalouden kannalta erittäin tärkeää, että se otettaisiin takaisin käyttöön, vaikkapa sitten se sementti tiestön pohjiin ja parannusaineena, mutta ei tämä maapallo pyöri sillä tavalla, että aina vaan maata kaivetaan ja otetaan ja tehdään uutta, vaan kyllä sitä pitää kierrättää myöskin. Ja olemme EU:sta saaneet aika paljon pyyhkeitä siitä, että vaikka me suomalaiset vähän röyhistelemme rintaa muovin kierrätyksellä, niin siitäkin saimme aika
huonoa palautetta saati sitten teräksen ja raudan kierrättämisestä. Koska meidän maaperämme on hapan, se on hyvin läpäisevä, vettä läpäisevä, ja sitten siinä happamessa maassa se rauta pikkuhiljaa alkaa sieltä rapautumaan, ja kun sinne maahan haudataan se valtava möykky, niin se syrjäyttää vastaavan määrän vettä pois siitä tilaltaan. Ja ympärillä oleva vesistö, purot ja muut, niin niihinhän se pikkuhiljaa sitten lirisee ja pohjavesi jossakin vaiheessa. Ei ole oikein mukavaa juoda rautapitoista vettä. Tiedän edelliseltä paikkakunnalta sen, että kun tehtiin oma vesiosuuskunta, niin vesi oli aika rautapitoista ja putket meni niin tukko, ettei tullut ei pisaran pisaraa muutaman 10 vuoden kuluessa. Mutta näin siinäkään. Kiitos. Kiitos. No niin, suunnataanpa sitten tänne päin. Noin, ja Jonna, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Olisin halunnut esittää kysymystä myös vastaajien ja kuntalaisten suuntaan siitä, että itse lukenut somekommentointia kaikkia, että jahas, että Sweco valitti ja heillä on kytköksiä tuulivoimaan ja tuota, niin he pystyvät nämä vastaukset tekemään niin ja näin, että itse ajattelin, että mitä vastaajat olette mieltä tämän kyselyn tuloksista. Tuliko tunne, että niitä olisi manipuloitu jotenkin tai muuteltu, että mitä ajattelitte tulosten vastauksista? No joo, Tevonima edelleen ja on myöskin tämä energiatoimikunnan jäsen ja olen edelleen sitä mieltä, että hyvä, että tämmöinen kysely on suoritettu. Ja ymmärsin niin, että valtuutettu Suontakainen ei tarkoittanut sitä, että 10 paperia olisi ne vastustajat laittaneet sinne tähän kyselyyn vastanneet 10 paperilla. Minä vastasin 1 paperilla ja olisin voinut vastata 10 ja arvaatte kuitenkin, että se olisi puoltanut tuulivoimainen minun kysymykset. Mutta tästä on kysymys, että uskon, että hän tarkoitti tätä, että olisi voinut, jos olisi halunnut olla kierro, mutta ei kummoinkaan osapuolen kannalta, vaan joku, joka vastaa, niin 1 paperilla minä vastasin ja se oli positiivinen tuulivoimalle. Ja se on nyt sitten järjestetty ja me kuntapäättäjät jokainen tiedämme, minkä takia kuntakin tarvitsee nyt tätä talouspuolen ymmärtämystä. Ja valitettavasti se toteutuu vasta muutaman vuoden kuluttua. Itse henkilökohtaisesti toivoisin, että se alkaisi jo huomenna, se kiinteistöveron tuotto. Ja sitten tässä kysyttiin, että mitä mieltä kunnan päättäjät ovat asiasta, niin minun mielipide tuli ainakin selväksi. Siinä ei jossitella eikä pyöritellä. Samaten kuin kollega Kokkonimi tuossa toisella puolen totesi, että hän on justiin eri mieltä kuin minä. Ja se on aivan oikein. Hän ei kannata tuulivoimaa, minä kannatan tuulivoimaa kaikilta osin ja se tulee niin kuin selväksi ja kaikkia muutakin uusiutuvaa energiaa varmaankin, ainakin henkilökohtaisesti. Eli että kuntapäättäjänä näin sen asian sillä tavalla, että kunta tarvitsee tuon tulovirtaaman ja sitä tulee myöskin sitten maanomistajien kautta sitä tulovirtaamaa kuntaan päin verotuloina ja myöskin sitten nämä tiestöt ynnä muut tulevat kuntoon, mutta siitähän me ei päästä mihinkään, etteikö ne näy ja jonkin verran jossakin vaiheessa jollekin kuuluu, jollekin ei kuulu, vaikka menee viereen tai vähän on kauempana, mutta se jää, siinä on ne omat haitat. Ne näkyy, välkkyy, mutta sitten tulostakin tulee, kun tuolta se talouspuoli etenee. Joo, sen verran korjaan tuossa, että En vastusta tuulivoimaa, mutta en kannata sen rakentamista Reisjärvelle. Nimenomaan, ja semmoinen mielenkiintoinen uutinen oli eilen illalla
Haminassa puretaan 3 voimalaa, jotka on pyörinyt 10 vuotta, niin epäilen, että ei mahtanut kerätä purkurahastot täyttyä ihan täyteen asti. Ja tuskin tulee kiinteistöverojakaan enää sen jälkeen, kun ne on alas purettu. Ja epäilen, että myöskin vuokrasopimus maanomistajien kanssa irtisanotaan, että sopimukset oli tehty varmaan pitkäksi aikaa, mutta reilu 10 vuotta niistä sai niin kuin nauttia. Joo, semmoisen kysymyksen olisin esittänyt, että tietääkö tällä hetkellä valtuutetut, kun lähdetään näitä päätöksiä tekemään, että milloin se kiinteistövero todellisuudessa alkaa kunnalle tulemaan? Onko jollakin selkeä niin kuin tieto siitä, että missä vaiheessa se kiinteistövero alkaa tulemaan kunnalle? Joo, kiitos. Joo, eli kyllähän kuntapäättäjillä on se tieto, että vuosista puhutaan vielä, että ei ole ihan rahat kilisemässä tällä hetkellä tilille, eli nämähän on pitkiä prosesseja nämä tuulivoimapuistojen rakentamiset, ja hyvin alkuvaiheessa ollaan vielä. Eli oli... Missä alkaa, eli ihan realistisesti, missä on siitä, kun tuulimylly pyörii, vai siitä, kun on miettiä, koska se on ihan oikeasti. No haluaako tekninen johtaja tähän kommentoida? Kiitoksia. Aivan varma tieto ei ole, mutta vähän vertaisin sitten tähän, niin kuin, tähän meidän rakennusten käyttöönottoon. Eli siinä vaiheessa, kun tehdään rakennustarkastus, niin on, alkaa kiinteistövero sitten se maksaminen. Ei ole tarkkaa tietoa. Ei nyt oleta näin, eli tämä tuulivoima... Me voimme kyllä tämän tarkistaa näistä ympäristökunnista, mikä se on ihan tarkka, mutta tähän niin voin uskoa, että se on hyvin lähellä sitä rakennustarkastusta. Siinä vaiheessa, kun se otetaan se tavallaan käyttöön, se tuulivoimala alue. Joo, eli tämähän on tosiaan niin alkuvaiheessa vielä, että eihän sieltä tuulivoimayhtiöltäkään ole mitään päivämääriä tullut, että minä päivänä rupelit alkaa pyörimään ja miten, että tässä on nyt ympäristövaikutusten arviointi käynnissä. Eli jos sinä suunnittelet tontin ostoa, niin ethän sinä siinä voi vielä sanoa, että minä päivänä se sinun talo on valmis, jos otetaan tämmöinen vertaus esimerkiksi käyttöön. Eli ei ole tarkkaa päivämäärää varmaankaan kenelläkään tiedossa, koska tämä projekti on hyvin alkuvaiheessa vielä. Niin, maanomistajien sopimuksesta. No maanomistajien... Eihän... Ei vaan tiedä, että se tuulimylly on pystyssä, mutta pitäähän joku sopimus olla, että mistä alkaa se kiinteistövero sitten alkaa. No niin. Ei, joo. No mutta mä panan maanomistajalle puheenvuoron tähän väliin. Joo. Että mitä kauemmin tätä asiaa vatkotaan, niin sitä kauemmin menee siihen kiinteistöveron saamiseen. Että mitä nopeampaa saa Raura-alueella tämä päätös voimaan, sitä nopeampaa saa kunta sen verotulon. Ja tieto lisää tuskaa. Kiitos. Kyllähän se on myös tilaisuuksissa sanottu, että silloin kun tuotanto alkaa, ja, eli se käyttöön otetaan, niin silloin alkaa tuotanto. Ja sitten äsken kysyttiin siitä tästä kyselystä, niin en kyseenalaista, että varmaan ei henkilöt ole sitä muuttanut, että nuo lukemat, mitkä tuolla on, niin ne on semmoisia. Mutta miten sitä välillä puhuttiin, että kaksuopero tuulivoimalla on valmis, sitä alkaa kiinteistöveroluokkeen kunnalle, 2 vuoden päästä? No. Kyllä. Niin, joo, eli meillä ei ole tähän mitään päivämäärää, mutta kyllähän me voidaan tästä olla yhteydessä sinne tuulivoimayhtiöön ja kysyä sitä tarkentaa, mutta ei varmaan kukaan halua alkaa nyt heittämään mitään tästä hatusta, kun siitä ei ole tarkkaa tietoa. Joo, no niin. Kiinteistövero, joo. Tähän tulosten manipulointiin, niin kyllä ne on ihan sieltä
saatu vastauksista, että meitä on tilattu kyselyjä sen tulosten purkaminen ja me ei tosiaan tehdä päätöksiä, että miten tätä hyödynnetään ja muuta. Me on tuotu ne kunnalle tietoon ja lähetetty se data eli ne kaikki vastaukset myös näille kunnan tietyille virkamiehille, niin sieltä sitten, jos tämmöisiä epäilyksiä herää, niin siellä on myös se varsinainen data olemassa, että sen voi sitten tarkistaa asiaa. Mutta ei ole meillä intresseissä eikä toimintatapana tämmöiset. Tuohon vielä tuohon, että on moni voinut vastata, niin siitä keskusteltiin ennen kyselyn julkaisemista, että se monesti semmoinen ihmisen niin kuin tunnistautumisen pyytäminen, niin se sitten vähentää sitä vastaajamäärää. Ja sitten taas, jos haluttaisiin rajoittaa vaikka, että yhdeltä tietokoneelta saa antaa yhden vastauksen, niin se voi perheessä olla vaikea tilanne. Niin tämän vuoksi todettiin, että tehdään tämmöinen avoin kysely ja luotetaan siihen, että ihmiset vastaa kerran. Kiitos. Kyllähän sitä luottamusta täytyy olla molemmin puolin. Mutta nyt sitten täällä on hallituksen puheenjohtaja pyytänyt puheenvuoroa jo tuossa joku aika sitten, niin hänelle seuraavaksi. Mikki. No, tässä käytettiin tuosta Sveko hyvän puheenvuoron tuosta tuloksista näin, että sitä tutkijat ovat niin kuin se epäluotettavalta taholta tutkimusta ja sen tuloksiin luotetaan ja samalla lailla luotetaan jokaiseen kuntalaiseen, että jokainen vakuuttaa sen oman tietonsa ja antaa meille siitä, että siitä ei tässä ole kysymys kyllä nyt ainakaan omalta osaltani, että luottamusta löytyy niin tutkijoihin kuin vastauksen antajiin. Tuohon kiinteistöveroon. Kyllä. Juuri näin. Sopiiko, että Teuvo Nyman täältä kommentoi ja sitten tuo Mikin sinne? Niin, tähän verohommaan vielä sen verran. Minä olen ymmärtänyt sillä tavalla, että kun tulivoima otetaan käyttöön, niin sitten lähtee siitä se kiinteistövero. Ja käyttöönottoon varmasti menee se 2-3 vuotta joka tapauksessa ennen kuin ensimmäiset myllyt pyörii. Koska se tiedetään jo nyt, että Kiiskinevan osaltakin siellä tehdään selvityksiä, sitten tulee nämä luvanhakuprosessit, sitten se rakentamisen aloittaminen. Kun nytkin niin Haaperäkin nähdään, niin nyt neljäs mylly on vasta niin kuin nousemassa tällä hetkellä. Ja kun ne saadaan kaikki kuntoon, niin siihen menee se 2-3 vuotta vähintään siitä päivästä, kun nämä lupa-asiat on kunnossa, että voidaan aloittaa se rakentaminen siihen. Ja sitten jos siinä tulee valitustietä ja monta muuta, niin saattaa pitkittyä vielä enemmän. Sitä tarkoitetaan sillä pitkittymisellä, että ennen kuin saadaan varmasti tieto siitä, että milloin se kiinteistövero alkaa kunnalle kertymään. Ja kunnallahan ei ole mitään muuta sopimuksia olemassa tuulivoimayhtiön kanssa, mutta kuin omalta osaltaan, jos kunta omistaa maata sillä alueella, niin kuin Kiiskinevan alueella on kuntakin tehnyt vuokrasopimuksen Abovintin kanssa. Ja tällä tavalla se minun käsitykseni mukaan etenee. Tämä on sitä kerrottua tietoa, minkä on tuulivoimayhtiöltä kuullut, mutta mitään tarkkaa tietoa ei ole mullakaan siitä sitten, että yleensä jos rakennuslupaahan sille joudutaan hakemaan sille koko tuulivoimapuistolle, jossa myöskin sitten voi rakennusviranomainen myöskin päättää näistä etäisyyksistäkin, poiketen jopa siitä lupaa tai kunnan kannasta, jos se on mahdollista. Joko pidentää sitä matkaa tai lyhentää, mutta semmoisiakin vaihtoehtoja on olemassa. Kiitos. Voisin tähän vielä lisätä sen, kun tuossa todettiin puheenvuorosta, että ne tulot ei ole todellakaan nyt kilahtamassa sinne kassaan, vaan vasta vuosien päästä, niin meillähän kuitenkin ensisijainen tavoite esimerkiksi tälle valtuustokaudelle, mitä kirjattiin, oli se, että halutaan säilyttää reservi itsenäisenä kuntana, ja silloinhan me tehdään pitkän tähtäimen päätöksiä. Eli niitä, että vaikka ne rahat tuleekin vaikka 4-5 vuoden kuluttua, niin kuitenkin pitkän tähtäimen päätöksiä meidän myös täytyy tehdä. Että ei kukaan ole siinä uskossa, että meillä ensi vuonna olisi sieltä tulossakaan rahaa tilille, että kyllä se tietämys on olemassa. Mutta täällä oli puheenvuoropyyntöjä. Täällä oli ensin sitten Timolla. Joo, tosiaan minä en tiedä, että milloin kunta rupeaa saamaan sitä kiinteistöveroa, mutta maanomistaja rupeaa saamaan heti vuokratuloja, kun rakennuslupa on myönnetty.
Kiitos, siinä tuli selkeästi ainakin sieltä. Ja Timo. Kiitoksia. Tuosta vielä tästä energiatyöryhmästä ja tästäkin keskustelusta voidaan päätellä, että meillä on vielä aika paljon työtä jäljellä ja pohtimista, että monta asiaa on vielä auki, mitään päätöksiä ei ole tehty ja nämä työryhmän linjaukset ovat sitten sellaisia, joilla ohjataan tätä kaavoitusta ja rakennuslupaprosessia. Ja kunta silloin määrittää sen, että millä ehdoilla lähdetään sitä kaavoitusta tekemään. Ja tuulivoimayritykset ja muut energiayritykset sitten tietävät selkeästi, että näin menetellen heillä on mahdollisuus saada se lupa. Ja yksi asia, mikä tässä nyt on periaatteessa kokonaan unohtunut, onhan se tuossa ollut tuossa Semekonin jutussa, Rauran jutussa jonkinlainen kilpailutus, mutta että jos me kuntana haluamme hyötyä tuulivoimasta, niin totta kai kaikki nämä pitää kilpailuttaa sillä tavalla, että me pystymme sieltä saamaan mahdollisimman suuren hyödyn. Mutta sen kilpailutuksen toisena puolena on sitten se, että pitää myöskin huomioida ne ihmiset, joille niitä haittoja tulee. Korvausperiaatteella tai jollakin muulla jutulla. Ne varmaankin ovat tulossa tänne lainsäädäntöön jossakin vaiheessa. Jonkun verran jäi ihmetyttämään tuo Lestijärven juttu, kun ne kuulivat sitten täältä, että täällä oli vähän kilpailutettu, niin siellä oli aika huonolla luonnolla väki, kun heidän saamansa korvaukset olivatkin selkeästi jäljessä. Eli mieluummin jäitä hattuun ja mietitään ensin ja tehdään ratkaisuja sitten, eikä mennä jäniksen selässä. Kiitos. Oliko tässä? Siinä oli. Täällä. Helmisen Juha tässä. Tuosta, mikä merkitys tällä kyselyllä on? Että vaikuttaa, että mielipiteet on löyty jo lukkoon etukäteen ja mallin vuoksi vain kuntalaisilta kysellään. Kiitos. No, omalta osalta voin ainakin vastata niin, että kyllä tällä halutaan ihan aidosti kuulla kuntalaisia. Niin kuin Timo sanoi, meillä on tuo työryhmä myös, missä halutaan yhteistyössä rakentaa sitä meidän energiaohjelmaa. Ja kyllähän tässä kyselystä tuli esimerkiksi esille, että Reisjärvellä suhtaudutaan hyvin myönteisesti ylipäätään uusiutuvaan energiaan. Eli onhan niitä muitakin kuin tuulivoima. Että sehän tästä kyselystä nousi ainakin esille. Mutta mäpä annan muillekin, tämä oli puheenvuoropyyntöjä. Kiitos. Tuossa Juhalle semmoinen kommentti, että juuri mitä tuo Timo mainitti siitä energiatyöryhmästä näin, niin sinnehän tämä antaa meille arvokasta tietoa siitä, että mitä mieltä ollaan tuulivoimasta, etäisyyksistä ja minkälaista siirtolinjasuosituksia ja sun muita, mitä korvauksia maksetaan, että sinne kirjataan ne tavallaan ne asiat tämän kyselyn pohjalta ja sitten me käytämme myös asiantuntijoita, meillä on siinä työryhmässä nehankin yrityspäälliköt Timo Niskanen ja Harri Jokela sitten, jotka on tuottaneet meille sitä tietoa kanssa sitten näin. Ja se on todellakin semmoinen suositusasiakirja näistä asioista. Ja sen pohjatietona on tämä kysely. Ja tuossa, mitä Timo nyt viittasi siihen kilpailutukseen, niin myös sinne siitä suositellaan sitä neuvottelukunnan perustamista. Kuntahan ei pysty kilpailuttamaan mitään, vaan ne maanomistajat. Eli maanomistajan pitäisi yhdessä perustaa se neuvottelukunta, millä pystytään sitten se kilpailuttaminen tekemään näin. Kunta ei voi, ellei se ole siellä sitten niin kuin maanomistajana, niin silloin mukana tässä asiassa. Joo, tuosta Johan mainitsin tuosta, että kun mielipiteet on noin tullut, ei se ole kotelun mielipiteet. Kun on valtuusto kokoontuu sitten päättämään, niin se sitten ratkaisee siellä, jatkuuko tämä prosessi vai eikö se. Minä en tiedä muiden mielipiteet. Kokkonen on sanonut kyllä aivan selvästi, että
hyväksyn tuulivoimaa, mutta ei Reisjärvelle. Minä hyväksyn tuulivoimaa myöskin muualle. Ja jotkut muutkin on kantansa selvästi julki tuolle. Mutta enemmistö on, se on 17 valtuutettua, jotka sitten enemmistöpäätöksillä tekevät sitten ratkaa. Siellä se pääsee. Itse voin sanoa myös tämän, että itse suhtaudun kyllä uusiutuvaa energiaa ja tuulivoimaa myönteisesti. Itse voisin nostaa tähän semmoista vähän globaalia näkökulmaa, että jos mietitään vaikka tätä globaalia tilannetta, turvallisuustilannetta, niin eihän Eurooppa tai Suomi voi olla riippumainen Venäjän tai jonkun muun tämmöisen ristiriitaisesti toimivaa maan tuottamasta energiasta. Että kyllä Suomi tarvitsee sitä energiaa omaa maailmaa, mutta siellä tuulivoima yhtenä on tärkeä. Ja kyllä se on myös niin, että nämä teollisuusinvestoinnit seuraa vihreää energiaa. Ja myös sitten nostaisin esille vaikka vetytalouden. Vety on tulevaisuudesta keino vähentää päästöjä ja varastoida energiaa. Puhutaan jopa vetyvallankumouksesta. Että toki me nyt täällä puhutaan hyvin pienesti, että me olemme nimenomaan olla keskustelemassa täällä siitä Reisjärven tuulivoimasta. Ja miten se meillä voitaisiin toteuttaa, ja nimenomaan siinä yhteistyössä. Timo puhuu, että yhteistyötä tehdään, mietitään kompromisseja, kuunnellaan maanomistajia, mutta kuunnellaan myös kuntalaisia. Eli yhteistyössä se Reisjärvelle hyvä ohjelma, mutta kyllä lähtökohtaisesti itse suhtaudun kyllä positiivisesti tuulivoimaan, ja voin sen sanoa kyllä ääneen. Mutta täällä oli Timolla ja Minnalla. Joo, olisin tuossa, kun tästä energiastrategiaryhmästä tai nyt jo suunnitellaan siellä sitä tuulivoima-asioita, niin se, mitä olen nyt jotenkin ilmeisesti ymmärtänyt kenties oikein, että siellä ensin tehdään tälle tuulivoimalle se niin kuin pykälät ja myöhemmin tehdään aurinkovoimalle ja bioenergialle ja näille muille. Niin jos ajatellaan sitä, että nähdään aika usein, että aurinkovoima ja tuo tuulivoima on vähän niin kuin yhdessäkin meneviä asioita, koska ne tarvitsee mahdollisesti sitä samaa reititystä, niin jääkö tässä nyt hiukan huomioimatta se aurinkoenergia, kun mennäänkin tuulivoima edellä, että pystytäänkö näitä niin kuin hyödyntämään kaikkea, että tavallaan se, että siellä ei tulisi nyt sellaisia ajatuksia, että mitä tarvitaan sitten aurinkoenergiassa erilaisia maanomistajiin tai muihin asioihin liittyviä. Et esimerkiksi nyt tässä tuulivoimassa puhutaan kahdesta asiasta, niitä maanomistajista ja niille tulevasta rahasta, tiestä, no oikeastaan kolmantena se, että nämä siirtolinjat. Eikö se olisi järkevää, että kaikki saisi mahdollisimman hyvän korvauksen, myös siirtolinjan alle jäävät. Ja näähän voidaan laittaa sinne niin kuin kaikki tuonne tänne ympäristö, tai tähän strategiaan mukaan näistä asioista, että ei pilattaisi niin kuin vähällä sitten, jos lähdetään niin kuin tekemään sitä rahaa, niin tehtäisiin se tavallaan kunnolla. Samalla lailla tämä kilpailutus, että nyt firmat ovat tulleet sisälle, ne ovat tulleet yksittäisten henkilöiden luokse kertomaan, että me halutaan tehdä, ja siellä alkaa se kuhina, ja pikkuhiljaa ei tiedetä, miten toimitaan, että tähän nyt tarvittaisiin ne pelisäännöt, ja siellä voisi olla myös siellä ympäristö näissä, mikä tulee tämä työryhmän tuotos, niin siellä voisi olla myös laitettuna sinne, että pitää olla kilpailutettu ennen kuin se tulee valtuutetuille käsittelyyn. Että sinne voitaisiin laittaa näitä, että nämä on meidän kunnan pelisäännöt, näillä pelataan ja näillä nyt kilpailutetaan, jolloin se nousee se summa. Mä oon yksi myös maanomistaja tuolla Rauran alueella ja tiedän, että on muitakin siellä alueella aika monta, jotka eivät sinne halua ja en laita nimeä. Ja tiedän, että siellä on noussut todella paljon ne summat nyt kilpailutuksien avulla, mikä on sitten totta kai hyvä, että jos lähdetään tekemään, niin silloin se raha pitäisi olla maksimaalinen, eikä tyydytä johonkin pienempään summaan. Mutta nämä ei ole välttämättä aina ihan nopeista asioita. Kiitoksia tuosta vetytaloudesta, joka nyt on kytketty hyvin pitkälle tähän tuulivoimaan, niin pikkusen laittaisin jäitä hattuun nimenomaan sen puhtauden elektrolyysin valmistelun kautta tehdyn vedyn päästöihin verrattuna Kokkolassa oleva, oliko tämä nyt TCD-laitos, joka taas puolestaan tuottaa vetyä vähän toisella tavalla ja puhtaammin. Ja vielä kolmantena sitten se, että niin sanottu valkoinen vety, jota porataan samalla tavalla kuin öljyä tuolta maan alta,
Se on Australiassa noin 500 metrin syvyydessä, Afrikassa 3,5 kilometrin syvyydessä. Syntyy ihan prosessina sieltä. Sen kilohinta on 75 senttiä, kun taas elektrolyysin kautta tehty vety 3-4 euroa kilo. Yritys, joka laskee omat tuottonsa vedyn varaan, halvan vedyn varaan, myöskin miettii tämän, kumpi on edullisempaa. Eli meidän ei kannata nylkeä karhua ennen kuin se on kaadettu. Pitää ensin tietää, mitä tehdään. Meillä nyt on valitettavasti tuulivoimassa ollut vähän semmoinen euforia, että näemme sen ratkaisuna kaikkeen. Ja puheistani voi varmaankin päätellä, että minä olen erittäin kriittinen tuulivoimalle. Mutta että minä lähden siitä, että kaikki kuntalaiset otetaan huomioon. Ei vain maaomistajat tai kunta yhtenä omistajana. Ja kunnalla on monopoli kaavoittaa. Niin kunta voi laittaa siihen kaavoituksen aloituksen ehtona omia vaatimuksiaan. Esimerkiksi etäisyydestä, kilpailutuksesta ja niin poispäin. Ja valtuusto sitten päättää, että täyttyykö ne ehdot. Eikä yhtään näitä päätöstä voi kaataa missään oikeudenasteessa, koska kunnalla on monopoli. Mutta jos niitä ei ole ja määrätyt ehdot täyttyvät, niin kunnan on se rakennuslupa annettava. Siksi on tärkeä asia miettiä siellä ja mietitään siellä meidän energiatyöryhmässä näitä asioita, että kunnan etu tulee ja kuntalaisten etu tulee kaikin puolin niin haittojen suhteen kuin etujen suhteen mietitty. Tämä on hyvin tärkeä asia. Kiitos. Kiitos. Jos mä Sarille annan ensin ja sitten ja Jonnalle. Siitä työryhmän työskentelystä näin, niin ensimmäisenä on otettu työskentelyn alle tosiaan se tuulivoima. Ja tarkoituksena on nivoa sitten koko työryhmän työ yhteen, niin kuin näin, että se on yhtenä asiakirjana meille. Ja sen tavoitteena on todellakin hyödyntää kaikkia meitä. Ja tuossa mitä Helmisen Minna nosti esille vielä sen kilpailuttamisen, niin siellä on ohjeistukset niin kuin maanomistajille annettu, että te perustakaa se neuvottelukunta, kilpailuttakaa niin kuin näin. Ja näistä siirtolinjoista ja näistä kaikista on niin kuin kunta antamassa suositukset, että millä lailla ne korvaukset tulisi menemään. Eli siellä pyrimme käsittelemään kaikki niin kuin näin, että se olisi todellakin meille semmoinen käsikirja kuntalaisille, kuntapäättäjille, minkä pohjalta voit sitten tehdä niitä päätöksiä itse maanomistajana tai sitten kuntapäättäjänä. Joo, minä vielä tuohon, että tuulivoimasta kun keskustellaan, niin nehän tuulivirmat rakentaa nuo myllyt, eikä siihen kunnan tarvitse panna rahaa. Ja jos pannaan joku teollisuuslaitos tai muu, niin ensimmäiseksi ollaan kunnan pussissa. Samoin kun ollaan taas aurinkovoimala asiassa, niin minullakin on 8 paneelia katolla ja itse olen maksanut, että kylläkö maksaja löytyy, niin mistä löytyy aurinkovoimallekin maksaja? Kiitos. Onko vielä? Joo. Niin tuossa, että minkä takia eriytettiin tuulivoima erikseen, niin jokainen toimikunnassa oleva jäsen tietää, että se johtui siitä, että maakuntakaava oli silloin semmoinen käsitys, että nämä tuulivoimapuistot pitäisi saada maakuntakaavaan syys-lokakuuhun mennessä, että ne ei jää sitä maakuntakaavasta pois. Nyt siihen on saatu käsitykseni mukaan jatkoaikaa kunnan lausumalle, että sillä ei ole nyt niin kiire kuin se silloin, miksikä me kunnanvaltuustossakin äänestettiin, että se olisi pitänyt olla tämä kunnan lausunto tästä maakuntakaavasta jo lopullisessa muodossa 21. päivä 8. eli eilen.
mutta kun siihen tuli se jatkoaika, niin sillä ei ole nyt niin kiirettä kuin silloin, kun tätä aloitettiin, tätä prosessia, jossa aikataulu joka tapauksessa oli aivan liian tiukka, mutta että sen takia se eriytettiin tästä muusta energiajärjestelystä siellä meidän toimikunnassa ja kunnassakin. Ja meidän toimikuntahan antaa vain ohjeita ja on lausuntoja ja tämän tyyppistä, siis se on ohjeellinen. Mutta valtuusto sitten lyö viimeisen päälle lukkoon sen, että millä ehdolla siihen mennään eteenpäin. Kiitos. Ja tuosta voisin sanoa vielä, että Timo useassa puheenvuorossa korostunut ja nostunut esiin sitä, että jäitä hattuun, mutta minun mielestä meidän kunnassa me ollaan nyt kyllä otettu niitä jäitä hattuun, ja silloin hallituskin jätti tämän Rauran selän tuulipuistoasian pöydälle sen takia, että haluttiin valmistella tätä. Sehän ei ole energiastrategia, vaan se on, niin kuin työryhmä tekee, onko se energiaohjelma se virallinen nimi. Että. Mutta joka tapauksessa, niin, energialinjaus, että halutaan yhteistyössä tehdä sitä energialinjausta. Ja tässä nyt väkisinkin nousee vähän tämmöistä vastakkainasettelua maanomistajat ja ne, jotka ei halua tuulimyllyä, mutta tämmöinen vastakkainasetteluhan tässä haluttaisiin välttää nimenomaan, että kuultaisiin kaikkia sitten tasapuolisesti. Että eihän me olla rynnätty heti mihinkään, vaan siellä nimenomaan Rauralla kilpailutettiin sopimuksia ja sinne maanomistajat sai hyvät sopimukset. Ja näin, että kyllä siinäkin on ihan samaa mieltä, että ei kannata rynnätä, mutta kyllähän näiden asioiden kanssa pitää sitten edetä kuitenkin ihan maanomistajien kannalta, että ei voida loputtomiin viivytellä sitten, oli se päätös lopulta mikä tahansa. Mutta että kyllä mun mielestä tässä on otettukin sitä aika lisää ja kuultu kuntalaisia ja kaikkien kuntalaisten asiallahan tässä ollaan. Mutta kuntapäättäjien pitää sitten jokainen omalla tahollaan pähkäillä, että mikä hänen mielestään on sitten se kunnan paras ja kuntalaisten paras. Onko vielä kommentteja, puheenvuoropyyntöjä? Joo. Ihan kuntalaisten asiasta, kun puhutaan, ja täällä tuli kysymys, että mitä tällä kyselyllä tehdään, tai mitä sen tuloksella tehdään, tai miksi tätä kyselyä tehdään, niin vähän aikaa sitten Sveko teitte Sievissä vastaavan kyselyn. Muistatteko sen kyselyn tuloksia noin suunnilleen? Suunnilleen. Eli siellä oli negatiivisella kannalla suurin osa kuntalaisista. Se ei ole vaikuttanut millään tavalla Sievin alueen tuulivoimaloiden rakentamiseen, vaan ne alueet on, niitä on joka puolella siellä. Et siellä ei ole yhtenäisiä metsästysmaita juurikaan enää koko kunnassa. Niin herättääkö tämä jotain ajatuksia kenessäkään? Sari, niin tarkoitin sitä, että kun ei sillä kyselyllä ollut mitään merkitystä kuntapäättäjiin, niin voidaanko me olettaa sitten, että Reisjärvellä kuitenkin otetaan huomioon kuntalaisten enemmistön mielipide? No niin, annan tänne Sekolle. Tosiaan Sievissä on meneillään tuulivoimaohjelman laatiminen, ja se liittyy siihen se kysely, ja se tuulivoimaohjelma ei ole vielä valmis. Mutta siellä se tuulivoimaohjelma, mihin se kysely liittyy, niin se ei ole vielä valmis. Joo, eikä, joo, ei. Kyselyä, koska se ei liity mitään, niin kunnahan tekee päätöksiä. Kyllä, mutta se tosiaan siellä on siihen käyttöön se kysely tehty, ja siellä sitten ohjelman ohjausryhmä sitä pohtii, ja se ei ole vielä valmis, että siinä semmoinen huomautus, mutta näin. Joo, mä panon hallituksen puheenjohtajalle. Hänhän kyllä tuossa totesi jo aikaisemmin, että nimenomaan sinne energialinjaukseenhan tätä on ainakin tarkoitus käyttää hyvinkin suoraan. Ja tämähän on antanut meille pohjatietoa siitä, mitä tämän kyselyn vastanneet ovat mieltä tuulivoimasta, niin kuin alussa totesin näin. Ja todellakin siihen energialinjaukseen, niin tästähän me ollaan saatu sitä, mitä silloin ensimmäisessäkin puheenvuorossa totesin, niin esimerkiksi niitä etäisyyden määrittelyjä, että millä lailla halutaan, miten se tuulivoima on asutuksesta sun muusta. Eli tämä on meille arvokasta pohjatietoa tämä kysely. Mä toistan nyt vähän itseäni koko ajan. Juuri näin. Ja on kyllä humanisti, mutta minun matiikalla tässä tuli sitten, kun lasketaan pois ne ulkopaikkakuntalaiset, niin tämä on nyt noin 18% kuntalaisista on tätä mieltä. Ja tämä kysely antaa sinänsä arvokasta tietoa juuri sinne energialinjaukseen ja muuhun, että eihän tämä nyt turhaa paperia ole tai turhaa
kyselyä, eikä ilmastakaan, että kyllä nimenomaan halutaan kuulla niitä kuntalaisia tätä kautta. Kiitoksia tuosta kuntastrategiasta. Mehän on käsittääkseni linjattu niin, että Reisjärven kunnassa on yksi strategia ja siihen liittyy energiastrategia omana osanaan. Se varsinainen asiakirja, joka liitetään siihen kuntastrategiaan, on lyhyt, mutta että sitten tämä asiakirja, mitä me valmistelemme, niin se on vähän laajempi kokonaisuus, mutta se on yksi niistä keskeisistä asiakirjoista, joilla kuntaa johdetaan. Siellä on mielenkiintoinen tuolla hallintosäännössä, että valtuuston puheenjohtajan velvollisuus on huolehtia siitä, että kunnanvaltuusto noudattaa kuntastrategiaa. Yksi lause siellä on tällä tavalla. Mutta vielä tuohon Veikolle, että kun Veikko koit niin positiivisena tämän asian, niin minä puhun tuulipuistojen kohdalla tuuliteollisuusalueista. Se on teollisuutta. Ja ne eivät tule missään nimessä minnekään ilman, että ne on laskeneet, että voittoa tulee. Siis ne ei ole mitään hyvän tekeväisyyslaitoksia, vaan nimenomaan voittoon pyrkiviä laitoksia ymmärrän. Ja valitettavasti nytkin niin on, taitaa Lestilläkin olla jo kolmas omistaja. Että ne vaihtaa sitä omistajaa, kun tuommoinen herrasmies paitaa useamman kerran päivässä. Mutta että olkoon tämä nyt kevennyksenä tuo. Kiitos. Ja kyllähän tämä on ihan niin kuin kansallisellakin päätöksentekotasolla tiedostettu ongelma, että nyt ne voitot näistä tuulivoimapuistoista karkaa liikaa sinne ulkomaille. Että tässähän nyt suomalaisilla olisi kovasti sitä kehitettävää, että kun on tämmöinen tuulivoimahypetys ja se on niin kuin tulevaisuutta kovastikin. Mainitsinkin tuo esimerkiksi tuon vetytalouden, mutta se, että kyllähän se kaikki tietää ja kaikki päättäjätkin tiedostaa, että kyllähän se taitaa olla 30%, mikä tänne Suomeen jää siitä tuulivoimatuotosta, mutta onhan sekin pienelle kunnalle toisaalta iso raha. Mutta korostan edelleen sitä yhteistyötä, että jos sitä tuulivoimaa tulee, niin sitten siellä linjauksessa tulisi niitä etäisyyksiä ja muita, että kuitenkin saataisiin niitä kompromisseja sinne aikaan ja kuullaan kaikkia. Onko nyt vielä kommentteja tai? Joo. Joo, hyvä. Sitä olisin kysässyt, että kuuluuko nyt tähän vai onko se sitten valtuustolla myöhemmin se, että kun annoimme silloin ympäristöyhdistyksen tuomana sen, missä oli allekirjoitettu ja tämä vetoomus, niin kuin tuulivoima vapaa Reisjärvi, siellä oli paljon allekirjoitettuja nimiä ja sitten oli myös tämä, se mikä oli netissä, kuntalaisaloite oli myös tästä, niin vaikuttaako nämä nyt mihinkään ja onko niitä käsitelty ja tuleeko ne nyt niin kuin tähän työryhmän tiedoksi tai mitä niille on tapahtunut? Kyllä ovat tallella ja täällä oli hallituksen puheenjohtajalla puheenvuoro. Niin. Eli kyllä ovat mukana tässä energialinjauksen työryhmän raportissa. Kuntalaisten mielipiteet ja kaikki aloitteet ovat kanssa sinne tuotu niin kuin julki näin. Ja ne käsitellään samalla tavalla kuin sitten aloitteet aikanaan kerran vuosittain, mutta myös ne on tässä ohjelmassa meillä otettu huomioon ja ne vaikuttaa meidän päätöksentekoon. Päättäjät päättää sitten, kuten tässä on todettu, niin itsenäisesti tästä asiasta näin, mutta kaikki kannat on tuotu julki. Eli hyödyt ja haidat löytyy tästä asiadokumentista. Siinä oli selkeä vastaus. Onko vielä? No niin, nyt ei käsiä nouse. Haluatteko Svekolta vielä antaa jotakin loppukommenttia tähän? No niin.
Joo, kiitos teille tutkimuksesta ja hyvästä esityksestä ja siitä, että tulitte tänään paikalle. Ja meillä Reisjärvellähän tämä tuulivoimaprosessi ja keskustelu jatkuu, että siellähän on tulossa nyt, siellä on tosiaan se ympäristövaikutusten arviointi meneillään ja näitä ihan Opovindin järjestämiä kuulemistilaisuuksiahan on tulossa. Ja Raurakin on nyt sitten jossain vaiheessa tulossa, aikataulusta ei osata sanoa, mutta hallituksen käsittelyyn ja sieltä sitten valtuustoon. Mutta kiitän teitä kaikkia siitä, että tulitte tänään tänne. Toivon, että tämmöinen avoin, hyvä keskustelu jatkuu koko ajan. Ja toivoisin, että täällä se henki pysyisi kuitenkin hyvänä, vaikka eri mieltä asioista ollaan, niin kuin tuossa korostin, että pidettäisiin mielessä se, että ne asiat riitelee. Ja ei aleta sitten sen naapurin kanssa kuitenkaan riitelemään, vaikka eri mieltä tuulivoimasta oltaisiinkin. Että toivon sitä hyvää yhteistyötä. Ja siellä työryhmä nyt jatkaa sitä linjauksen luomista tähän tuulivoimaan liittyen. Ja näitä kuulemisia on tulossa tosiaan, ihan niitä virallisia kuulemisia. Ja sitten on tulossa myös kuntalaiskuulemisia ihan muistakin aiheista kuin vain tuulivoimasta. Eli pyritään oikeasti panostamaan siihen avoimuuteen päätöksenteossa ja siihen, että on se keskusteluyhteys kuntalaisten kanssa. Mutta jos ei ole muuta, niin kiitän kovasti teitä kaikkia siitä, että olitte täällä ja ollaan yhteydessä. Kiitos. Ja kiitokset meidän striimaajalle siellä Villelle.